Hyvää vuorokauden aikaa. Tämä on Hassuja hattuja ja Ultiman ihmeelliset asiat. Hyvää iltaa tai päivää tai aamua tai avaruussäätä. Taasen kerran, hyvät kuulijat ja katsojat. Me olemme Hassuja hattuja podcast ja puhumme pääasiassa retro-peleistä. Lähinnä rooli- ja seikkailupeleistä, välillä ehkä vähän jostain muustakin, mihin nyt keskustelu sattuu rönsyämään. Me olemme Hassuja hattu, eli minä olen Hassu Johannes ja hän on Hattu. Eli Tuomas ja minulla on hattu. Ja minä olen selkeästi Hassu. Ja tänään ajateltiin, meillä on ollut näitä luolaseikkailujuttuja tässä pari ensimmäistä jaksoa, Dungeon Masteria ja NetHackia, ja ne nyt liittyy sillä jollain lailla toisiinsa, mutta omalla tavallaan niin ehkä tästä meidän taustarekvisiitasta jollain lailla voi nähdä, mikä aina tuodaan esille myös tässä. Ehkäpä Ultima-pelisarja on aika lähellä sydäntä, ja sitten taas ehkä osittain tämän podcastinkin osa inspiraatiosta tuli siitä, kun katselin YouTubesta kaikenlaisia hienoja Ultima-pelien lähinnä tämmöisiä retrospektiivijuttuja. Siellähän voi linkata muutaman niistä tähän show notesihin niin sanotusti. Siellä on tosi hyvin tehtyjä ihan niin kuin tunteja niin kuin pitkiä eri sarjan eri peleistä ja eri vaiheista ja historiikista ja muusta. Ja siellä on yhden suomalaisenkin kanavan, tämmöisen Fintrovert-nimisen kanavan tekemiä retrospekteja. Ne ei ole niin pitkiä kuin ne muut, mutta huomasin löytyvään, että laitetaan sieltäkin linkki tuonne notesiin. En tiedä, että se on kokonaan enää aktiivinen, mutta onpahan kuitenkin. Mutta Ultimat tosiaan niin klassisia roolipelejä ja tietokoneroolipelien jopa myöskin taas melkein esi-isiä jollain lailla. Tai se ihan esi-isä tässä hommassa on varmaan se Akalabeth World of Doom, jonka nuori poika Richard Garriott näpytteli hikisillä sormillaan Apple 2 aikoinaan Texasissa, ja sitten se kehkeytyi siitä ensimmäiseksi Ultimaksi, ja ne olikin ihan yllättäviä, käsittämättömiä myyntihittejä niin kuin siihen aikaan, kun ne möi vielä C980 niitä semmoisissa muovipusseissa, niin kuin, mitä niin kuin pikkusoftat oli siihen aikaan, että silloinhan ei mitään tämmöisiä isoja bokseja vielä ollut eikä muuta. Ne oli semmoisia ziplock-pägejä, niin missä saattoi olla joku paperiläpyskä sisällä ja disketteja. Ja siitä sitten kehkeytyy varmaan aika monenkin tuntema Ultima-pelisarja, joka nämä niin sanotut mainline perus Ultimat kerkäs sitten 9 asti vähän vaihtelevalla menestyksellä johonkin siihen vuosituhannen taitteeseen. Sitten siitä tuli tietysti hirveästi kaikenlaisia spin-offeja ja muita Ultima Underworldit ja Worlds of Ultimate, ja konsoleille on vielä vaikka mitä ihme Ultima Runes of Virtueita ja ties mitä Action RPG-juttuja. Joo, ja sitten niitä spin-offeja ja muita, niitä on vaikka minkä tyylisiä ja minkä laatuisia, ja tämä koko pelisarjan historiikki olisi niin pitkä, että se ei meillä mahdu edes yhteen jaksoon tai 10 jaksoon, ja tosiaan YouTube on täynnä erittäin hyvälaatuisia tunteja kestäviä esityksiä tästä aiheesta, niin me päätettiin ehkä enemmän keskittyä tämmöisiin vähemmän puhuttuihin aiheisiin mahdollisesti tästä Ultima-saagasta ja mitkä pyörii ajatuksista, mitkä pyörii tämän pelisarjan ympärillä, koska niitä on aika paljon. Voidaan puhua muun muassa siitä meidän omista Ultima-kokemuksista, koska siitä kukaan muu ei varmasti ole tehnyt videoa. Esimerkiksi. Jostain syystä. Kumma juttu. Mutta aloitetaan vaikka perinteisesti taas siitä, että mitenkäs sinä Hattu tutustuit Ultima-hommiin aikoinaan? Tämän minä kerrankin muistan. Siis se oli vuonna 1991, se oli vielä sitä kevät-talvea luonnetta aika alkuvuodesta, niin siinä tilanne oli semmoinen, että Suomi oli ajautunut lamaan ja se taisi olla itse just se syksy, kun mä menin yläasteelle 90 syksyllä ja silloin vielä saattoi olla jälkiruoksi jäätelöä tai jotain mandariinia, ja sitten kun mentiin 91 puolella, niin sitten ne vaihtui semmoisiin nahistuneisiin lantuja porkkanampaloihin.
Se oli kovaa jälkiruokaa, muistan itsekin. Ja sanotaanko, että mä sain niin pysyvän trauman kuoriperunoiden syömiseen, heitettyjen perunoiden, koska aina epäilyt, että mitähän siellä sisällä on. Sieltä löytyi yllätyksiä. Kinderperunat, klassiset. Sitten oli kumiperuna, mikä toimi niin kuin superpallo, mutta niin. Kuitenkin siis 80-luvun puolivälin jälkeen meille kotiin ostettiin Commodore 64, ja se oli mulla koneena vielä silloin 91, ja oli vähän semmoinen tilanne, että silloin minun vanhemmat ei jäänyt työttömäksi, eikä se niin kuin meihin sillä tavalla se lama osunut muuten kuin, että kävi se, mikä aika monelle muulle kävi, että 80-luvun lopussa ostettiin vanhemmat osti ensimmäisen oman asunnon, otti hirveän lainan pankista, se rivitalon päätyy, ja sitten menee muutama vuosi, niin asuntojen hinnat tippuu niin paljon, että jos ne olisi jäänyt työttömiksi, joutunut pistämään kämpän lihoiksi, niin ei olisi saanut läheskään sitä... Ei se olisi tappiolla mennyt niin, sitten. Että ei se olisi pystynyt maksamaan sitä pankkilainaa edes takaisin. Mutta näin meille siis ei käynyt, mutta tämä nyt siihen taustaksi, että siis monet kaverit oli siinä just niin kuin pikkusen ennen, tai niiden vanhemmilta sanoi kinuttua Amiga 500, mikä nyt oli siihen aikaan vähän kalliimpi kone. Mutta sitten tuli tämä lama, niin meni nämä kotitietokonehankinnat pikkusen jäihin. Eli minä ja pari muuta kaveria pysyttiin niin kuin kuusnepa-harrastajina ihan vaan sen takia, että joko vanhemmilla ei ollut rahaa tai sitten ehkä oli, mutta halusivat niin kuin säästää pahan päivän varalle. Mutta sain kumminkin kinuttua, koska muutkin kaverit, kellä oli 60, sai kinuttua levyaseman siihen. Sehän oli semmoinen laite nimittäin, että siihen tuli vaan C-kasettiasema niin kuin mukana. Ja levyasemat oli harvinaisempia täällä päin maailmaa ylipäätään. Ne oli Jenkeissä tosi yleisiä, mutta kaiken kaikkiaan Euroopassa ne ei koskaan tullut niin semmoiseksi mainstream 64 härpäkkäiksi. Joo, ja siis siitä kasettiaseman ihanuudestahan voitaisiin melkein tehdä oma videonsa. Vois muuten, joo. Mutta ei nyt mennä siihen enempää. Nykyään harva varmaan enää tietää. Eikö C-kasettihan taisi tulla jossain vaiheessa vähän niin uudestaan taas joku musiikkiformaattina muotiin. Jotain semmoista hipsterimeininkiä siinä on, mutta sekin on taas toisen videon aihe. Ehkä tehdään C-kasetteista oma videonsa, mutta joo, siis kasettiasemassa oli vähän se ongelma, että se oli aika hidas lataamaan mitään, ja se oli ylipäätään vähän epäkäytännöllinen semmoisiin peleihin, mitä ei voinut ladata kerralla muistiin, koska niin kuin tiedetään, kasetti pyörii vaan yhteen suuntaan, se pyörii koko ajan. Eli kun minä niin kuin rupesin siinä niin kuin 80-luvun lopulla olin niin kuin tutustunut noihin pöytäroolipeleihin, Dungeons & Dragonsiin ja tämmöisiin, ja muutaman kaverinkin saanut niistä sitten innostumaan, ja sitten mä luin Mikrobit-lehdestä, että on tietokoneen roolipelejä, ja sekin kiinnosti mua, koska kun me oltiin kumminkin semmosia varhaisteinejä, niin kuin sanotaanko vähän yli 10-vuotiaita, niin eihän ne pöytäroolipelit, niissä oli vähän oma ongelma saada niihin mitään järkeä. Ne oli haastavia, sanotaanko näin, muistan. Se ehkä tehdä pöytäroolipeleistäkin oman videonsa joskus. Kyllä. Mutta tietokoneen roolipelit kuulosti hauskalta idealta, että hei, siinä voi niinku pelata niinku itse ja kukaan ei tule niinku sekoilemaan tai pyri tahallisesti sabotoimaan peliä ainakaan. Toivottavasti ei, tai sen pitäisi tulla niinku ikkunan kautta sisään. Mutta joo, mutta C-kasetille 64 ei ollut roolipelejä tietääkseni. Ei varmaan, siinä on tiettyjä teknisiä niin kun, rajoitteita, mitkä tekee sen aika lailla mahdottomaksi itse asiassa, mikä on kauhean monimutkaisen semmoisen väsääminen niin kasettilataukseen, joka on aika pitkä aihe sekin, niin nopeasti sanottuna se liittyy siihen, että kasetilta ei tosiaan pysty lataamaan niin kuin valitsemiaan erillisiä faileja esimerkiksi, vaan sieltä tulee se, mitä sieltä tulee pötkölle, ja se tekee tämmöisten niin kuin maailmankarttojen ja muiden tämmöisten tekemisen aika vaikeaksi. Mulla oli semmoinen 60 strategiapeli, missä oli 3 kaksipuolista kasettia, ja se niin kuin toimi sillä tavalla, että se aina tietyin väliajoin sanoo, että laita sisään kasetti se ja se puoli, kelaa siihen ja siihen kohtaan ja paina play. No silleen se voi toimia niin kuin teoriassa, joo. Mutta mä voin sanoa, että mä en sitä peliä juurikaan pelannut, se oli täysin sietämätöntä. Vaikutti hauskalta peliltä, mutta ei sitä vaan pystynyt, toi mekaniikka oli vähän liikaa, jopa silloin kun pelin lataaminen kesti normaalisti 10 minuuttia. Kyllä. Ja siihen oli tottunut. Mutta joo, ostettiin siis, sain kinuttua vanhemmilta, että ostetaan levyasema, ja oikeastaan mun kaikki muut kaverit, niitä on hirveän monta 64 omistajaa silloin ollut, mutta ne niin hommas levyaseman käytettynä. Ja
siihen tuli sitten mukana se hirveät määrät näitä levykkeitä ja tietysti hirveät määrät pelejä, mutta minun vanhemmilla, tai ainakin isällä oli vähän sellainen periaate, että ei meillä mitään käytettyä osteta, tai se ikinä halunnut ostaa mitään näistä käytettyä, että mennään ihan kauppaan. Ja tämä sitten tapahtui, tämä ostos, kaikista maailman paikoista Lohjana, olikohan se nyt Expert tämä liike. Minähän siis vietin herkät lapsuus- ja nuoruuteni Vihdissä, ja tästä nyt ehkä sen verran voi sanoa, että Vihdin ja Lohjan välinen suhde on hyvin hankala. Voitte, jos vielä löytyy YouTubesta tämmönen animaatioparodia kuin Taistelu Jaska, niin sen voi hakea, se ehkä kertoo, mä en ehkä kertoa sen enempää. Aika klassikko, sanotaanko. Kattokaa Taistelu Jaskaa, niin tiedätte, mikä on Vihdin ja Lohjan välinen suhde. Mutta joo, kuitenkin siis, mä en ole kuin mikään syntyperäinen vihtiläinen, muutettiin sinne, kun mä olin 10-vuotias, niin mun vanhemmilla oli vähän se periaate, että vihtiläiset meni aina Helsinkiin ostamaan jotain tietokoneita tai muuta. Me mentiin Lohjalle sen takia, että se oli lähempänä. No, aivan. Ja sieltä se mun Commodore 64 ostettiin ja sieltä ostettiin myös tämä levyasema. Ja sehän oli semmonen vehje, se oli semmonen jumalattoman iso laatikko. Ja jos nyt joku, nykyään moni varmaan ei muista oikein hahmota minkäännäköistä levykettä, ainakaan nuoremmat, mutta siis ketkä semmoista diskettiä muistelee, niin ajattelee sitä 3,5 tuumaa, sitä niin sanottua korppua. Mutta 64 hän ei käyttänyt näitä, vaan se oli sen lerppu, oliko se nyt 5,25? 5,25, joo. Joo, se tuomamitta sitten. Ja sitten mä siellä Lohjan Expertillä sain vielä kinuttua, että nyt kun mulla on toinen levyasema, niin täytyyhän tähän nostaa joku peli, koska mitä mä teen levyasemalla, jos mulla ei ole yhtään levyä. En siinä vaiheessa tosiaan vielä ymmärtänyt tätä, että mä taisin olla ensimmäinen, kelle se ostettiin, että kun kavereilla ei semmoista ollut, niin mä en tajunnut, että niillä oli hirvittävät määrät kopioituja pelejä, että niitä levyjä olisi saanut. Niin, mutta aivan joo. kuitenkin niin... Niin, ja mehän ei koskaan mitään pelejä kopioita. Ei tietenkään. Niin on aikaisemmin mainittu. Kaverit kopioivat näin. Mutta sitten menin tosiaan siihen pelihyllylle ja katsoin, että mitäs täällä nyt on. Että täällä on näitä diskettipelejä. Mulla on vähän hämärät muistikuvat, niin tää ei mitään ihan hirvittävää valikoimaa ollut. Niin kuin sanoit, ne ei ollut niin Suomessa kovin yleisiä. Eikä mulla sitten itse asiassa, mulla oli 2 niin 64 diskettipelejä. Oli SimCity, mikä on myöskin klassikko, koska se 64-versio oli aika ankea. Ja sitten, mutta nyt mä niin kattelin siinä, että joku roolipeli, mikähän näistä nyt näyttäisi roolipelitä, kun häntä pääsi sitten ihan katselemaan ja kääntelemään näitä bokseja, mutta mulla oli ensimmäisen osu silmään siellä, että siellä oli että Ultima. Mä olin sen verran bittiä lukenut, että tiesin, että nämä on nyt niitä niin kovimpia roolipelejä. Että jos tuolla on joku Ultima, niin minähän sen otan. Ja se oli sattumalta tämä Ultima 5, mikä siellä silloin oli. Tämä oli tosiaan 91, eli tämä on ollut silloin, tämä on 88 tullut, eikö vaan? Joo, 87 tai 88 jompikumpi. Mä sitten yritän etsiä tältä. Kuinka pian se on sitten Suomeen saatu on toinen kysymys, mutta siinä vaiheessa kuitenkin jo vanha peli tavallaan. Joo, kyllä. Eikö se 6:nenkin ollut silloin jo tullut? Oletko se nyt tiedä, oliko sitä 6:lle siihen aikaan? Ei, 6 tuli vasta 90. Mutta oli 91. Ai niin, joo, siis 6 oli ilmestynyt siinä vaiheessa, kyllä. Joo, kyllä, joo. Joo, ja sen mä nyt sitten kumminkin sanoin, että otetaan toi. Ja se sitten ostettiin ja täytyy sanoa, että se oli tavallaan sekä niin kuin hyvä että huono valinta. Hyvä sikäli, että nyt ainakin tämän tyyppisessä roolipelissä niin kuin edusti oman aikansa huippua ja sanotaanko, että siinä on monia asioita, mitä vielä joskus 2000-luvun alkupuolellakaan ei ollut tehty paremmin edes lähellekään. Mutta sitten toisaalta sillä on myös se, että se antoi ehkä vähän epärealistisia käsityksiä siitä, että millaisia tietokoneen roolipelit yleensä on, koska useimmat ei ollut ollenkaan näin kehittyneitä kuin tämä. Kieltämättä. Mulla on siitä jotakin omia muistikuvia kanssa, koska mullekin itse asiassa niin Ultima 5 on ollut ihan ensimmäisiä tommosia niin kuin, tietokoneen roolipelejä, mitä mä oon oikeastaan pelannut pikkasen aikaisemmin, koska me asuttiin silloin vielä Joensuussa, eli tää on ollut samoihin aikoihin, mutta tää on ehkä ollut siinä niin 90 tai 89 tai 90. Se mulla oli joltain kaverilta, sitä mulla ei ollut itse ostettuna, mutta sitten mulla ilmestyi se jostain myöskin PC:lle, kun meillä oli meidän äidin työ-PC, jolla tietenkään ei ikinä saanut pelata yhtään mitään, mutta jotenkin onnosti sitä vaan eksy silläkin kaikenlaista pelaamaan niitä vähiä pelejä, mitä silloin itselläni PC:llä oli. Niitä ei todellakaan ollut paljon niin omassa käytössä. Ja aika äkkiä oli hyvin sanottu toi, että epärealistiset odotukset ja
niin kuin muista peleistä ja muuta, koska samaan aikaan mulla oli esimerkiksi semmoinen peli kuin Fantasia 3, 6 napalla. Ja sitten PC:llä oli joku toinenkin tämmönen Ultima-klooni, olisiko se ollut Questron tai joku tämmönen, tai Questron 2. En nyt muista ihan minä vuosina ne on tullut. Mutta ne oli molemmat niin paljon köykäisempiä joka suhteessa kuin Ultima 5 nimenomaan. Kaiken puolesta niin kuin sen maailman, niiden lokaat, kaupunkien, kylien, luolastojen, tappelun, minkä vaan loitsujen, keskusteluiden, kaikkea niissä yleensä mitään keskustelua edes ollut. Niin kuin muissa kuin Ultimoissa ne oli helposti semmoisia, että menet puhumaan jollekin tyypille, niin siinä tulee yksi rivi tekstiä ja sitten se on, niin kuin, että se sanoo sulle tämän asian. Se oli niin kuin, tämä tyypillinen tapa, miten nämä hoidetaan. Ja sehän oli periaatteessa, oliko se vielä Ultima 3, oli, Joo. mutta se oli vaan vuodelta 83 vai 82. Jotain tällaista, se oli aika paljon vanhempi. Vitoinen on muistaakseni tullut 87 alun alkaen, 4 tuli 85, sen mä muistan. Joo. Vitoinen 87 tai 88. Ja siinähän on semmonen hauska pointti, että osa syy siihen, minkä takia tämä Vitosenkin maailma on sitten, niin kun, tai miksi se on niin immersiivinen. Siinä on pitkiä keskusteluja tyyppien kanssa, niin kuin sen aikaiseksi peliksi ihan todella paljon dialogia ja niin järkevää dialogia. Ja semmoinen niin kun, kirjoitettu keskustelusysteemi, että pitää kirjoitella itse sinne sanoja ja vastauksia ja muita. Ja sehän juontaa juurensa osittain koko siitä, että 4 piti kehittää semmoinen, koska eikö se ollut näin, että niin kun pelisarjan luoja Richard Garriott, aka Lord British, josta puhutaan varmasti vielä lisää tarkemminkin tässä, niin hän kehitti Ultima 4 semmoisen aikamoisen systeemin sinne taustalle ja juonenkin, joka sitten käytännössä vaati kaikenlaista tämmöistä vähän monimutkaisempaa keskustelua, koska se erottuu niin kuin vielä enemmän aikalaisistaan sillä niin kuin, miten sitä nyt suomeksi kuvailisi tämmöisellä niin kuin hyvesysteemillä? Joo, siinähän on tämmöinen oma, ei nyt oikeastaan uskonto, mutta filosofinen järjestelmänsä, mikä on niin kuin aika loppujen lopuksi yksityiskohtainenkin. Ja mulla kyllä oli sellainen teoria, että, ja sä taisit joskus jopa sanoa, että se saattaa pitää paikkansakin, että kun niissä ihan ensimmäisissä Ultimoissa pystyy, siis monissa peleissähän sinänsä yleisesti ottaen se on niin, että jos jotakin niin kuin vaikka tämmöisiä ystävällismielisiä kaupunkilaisia ei ole, jos ei ole sellainen peli, missä niitä on tarkoitus tappaa, niin ei niille pysty mitään tekemään, ja siellä on monesti paljon tavaraa levällään ympäri, että niitä ei voi niin kuin poimia sieltä, jos ei ole tarkoitus. Mutta tosiaan Ultimoissa alusta lähtien oli tämä, että niin kuin, sitä ei ollut tarkoitus pelata niin, mutta jos halusi, niin pystyi teurastamaan koko kaupungin, tietysti jos hahmo oli tarpeeksi voimakas ja ryöväämään kaikki ihmisten aarteet. Ja siinä kävi jopa sillä tavalla, että niin kun, jos pelasi tällaisena täysin niin kun rosvona ja ryövärinä, niin sitähän sai sellaista ansiotonta etua. Se peli muuttui paljon helpommaksi, kun oli parempia aseita ja paljon rahaa ja kaikkea. Niin, mulla on sellainen teoria, että siinä jossain 3. paikalla tämä Garriott kyllästyi tähän, koska hän ei ollut tarkoittanut, että tätä pelejä pelataan näin. Ja sitten kehittämään hyvesysteemi, eli edelleen voi tarpeeksi kovaksi itsensä treenaamalla voi tappaa ne siviilit sitä kaupungista ja voi ryövätä kaikki aarteet niiltä ja niiden omaisuuden, mutta sitten sitä peliä ei voi päästä läpi. Siinä ei oikeastaan pääse yhtään mihinkään, jos se tällä tavalla pelaa. Ja 4 tosiaan se juonikin liittyy siihen, että tämän sankarin täytyy kaveriensa kanssa, sen sankarin täytyy niin kuin saavuttaa tämmöinen ultimaattinen hyveellisyyden taso oikeastaan. Ja se tuli tosiaan siitä, siis Garriott oli itse, joko se oli saanut niin paljon fanipostia tai sitten jonkun muun tämmöisen niin kyselyn tai minkä kautta, niin se oli saanut niin hirveästi ihan niin palautetta siitä, että vitsi, tää Ultima on kova peli, että tässä voi liistiä kaikki kaupunkilaiset. Ja sen, niin kuin, hän oli itse vähän silleen, että hetkinen, että ei tää ollut se syy, minkä takia mä näitä pelejä teen. Mutta se pitää siis ihan oikeasti pakkansa kyllä joo. Tosin mulla kyllä vähän on ollut semmonenkin aavistus, että niissä loppupään ultimoissa, ei nyt ihan loppupään, mutta sanotaanko sen kultakauden loppupään ultimoissa, niin kuin sanotaan 6 ja varsinkin 7,
toki niissä on edelleen tämä tämmöinen niin sanottu karmasysteemi, että jos niissä pahojaan tekee, niin eihän niissä mihinkään pääse. Tai se peli niin kuin menee mahdottomaksi pelata sen jälkeen, että, tai ainakin tosi vaikea. Että edetään niin kuin, tavallaan niin tarkoitetulla tavalla juonta eteenpäin. Mutta niissä on toisaalta kuitenkin niihin on jyvitetty niin paljon kaikennäköisiä tapoja, millä näitä niin kuin viattomia kaupunkilaisia ja kyläläisiä voi niin kuin rääkätä ja kiusata, että kyllä siihen tämä sikailun mahdollisuus on jätetty. Se kannattaa vaan tehdä niin, että tallentaa pelin ensin, sitten sikailee sydämensä kyllä sitten lataa uudestaan sen tilanteen. Kyllä siinä on jätetty tämä mahdollisuus, mutta tosiaan se on tehtävä sitten vähän niin kuin tälleen omana huvinaan. Kaikki muut voi aina listia paitsi Lord Britishin itsensä, paitsi Seiskassa, jossa sitten ihan peruuttaa joku koodari teki, se osoitti jo niin jonkinnäköistä mustaa huumoria. Seiskassa Lord British pystyy tappamaan jollain semmoisella kikaalla sellaisessa omassa liinassa, että semmoinen kyltti tippuu sen niskaan ja se kuolee. Ja tää johtuu siitä, että Garriott itse sai jonkun rautaputken päähänsä siellä Originin toimistossa joskus tuolla autotallissa ja niinku, se oli aikamoinen niinku tämmönen paniikkitilanne ja muuta, mutta sitten sen verran mustaa huumoria näköjään harrastettiin, että joku päätti laittaa sitten sen peliin. Ei sitä siitä koskaan näköjään pois otettu. En tiedä, mitä Richard itse mietti tästä kyseisestä asiasta, vai tiesikö, että sitä on edes siellä ennen kuin peli oli julkaistu. Ei välttämättä. Tarinaa ei muistaakseni kerro. Tämä on siis toinen kerta, kun British on kuollut, koska myös ymmärtääkseni sitten Ultima Onlineissa kyllä, myös joku koiralouka onnistui sitä peliä huijaamaan sillä tavalla, mikä se oli tämmöinen niin kuin varhainen massiivi monin peli niin netissä. No ensimmäinen niin kuin graafinen sellainen kunnolla niin tehty. Eikö siinäkin ollut se joku tapa, että tämä Lord British itse aina välillä tuli käymään siellä pelissä ja sitten kerran joku sitten jonkun porsaareen löysi, millä hänen niin kuin, tämän peliahmonsa sai niin kuin teilattua. Kyllä, joka sitten toki tukittiin mahdollisimman nopeasti. Se oli joku massatapahtuma siinä. Mä en muista niitä tarkkaa yksityiskohtia. Ja ei ensimmäinen graafinen, mutta siinä Ultima Onlineissa nyt vähän sivuraiteille kun mennään, siinä oli se pointti, että se oli nimenomaan ensimmäinen massiivimonin peli, koska se taisi olla ensimmäinen, että siinä on niin se teknologia, että voi olla niin kuin hirveän iso määrä pelaajaa samaan aikaan. Aikaisemmin se oli rajoittunut se teknologia jostain teknisistä syystä tyyliin johonkin 250 JNE-pelaajaan per niin kuin maailma esimerkiksi. Mutta Ultima Online oli joka, missä pystyi olemaan siis niin kuin tuhansia samaan aikaan. Niin sehän siitä teki semmoisen jutun. No siitäkin saisi niin omat jaksonsa vielä. Itse en ole sitä koskaan ihan hirveästi kokeillutkaan, koska silloin kun se ilmestyi, olisi kyllä paljon kiinnostanut, mutta mä en ole ihan varma pystykö sitä silloin edes pelaamaan Suomessa, saatikaan Euroopassa ylipäätään, ei välttämättä. Kertokaa, jos teillä on kokemuksia siitä, niin ihmeessä, koska se on semmoinen maailma, että siihen voisi uppoutua vielä ihan kokonaisen erillisen jakson verran. Jos palataan näihin varhaisiin Ultima-kokemuksiin, niin se Ultima Vitoinen, mä uskon, että yksi niin sen osa siitä, minkä takia se juuri, se on siis minusta edelleenkin, toki nyt tänä päivänä se nyt huomaa, että se on aika vanha peli ja siinä varmasti jotain asioita voisi tehdä eri tavalla, mutta minusta se on kuitenkin edelleen ihan semmoinen, että jos tämmöinen retropeli kiinnostaa, niin sitä voi edelleen pelata ihan sujuvasti. Mutta mikä siinä vetosi niin silloin joskus 90-luvun alussa, varsinkin niin teini-ikäiseen minuun, joskus silloin 13-14-vuotiaana, niin siinä oli ehkä tämä, mitä me niin kuin, koska tässä nyt on puhuttu vähän kaikennäköistä Ultima-sarjaan liittoon, että emme ole kertonut sitä niin sanottua premissiä, joka on siis se, että siinähän tämä pelihahmo, päähenkilö on, sitä ei nyt elämästä ei hirveän paljon kerrota, mutta se on kuitenkin tämmöinen meidän tässä oikeassa maailmassa ja aina siinä kulloissakin nykyajassa elävä tyyppi, joka tämmöisen niin kuin maagisen portin kautta siirtyy tämmöiseen fantasiamaailmaan, ja siellä se on sitten niin kuin sankari. Ja siinä annetaan ymmärtää mun mielestä vähän, niin kuin mä itse vielä niin kuin penskana varsinkin kun niitä pelas, niin siinä on semmoinen viba, että se oli sit sinä, se pelaaja. Se dialogi ja semmoinen, varsinkin niissä introissa ja muissa, siinä on jotenkin vahvasti sellainen, että sitä tulee semmoinen fiilis, että se olet sinä, joka menee siitä portista sinne. Ja no niissä introissahan, varsinkin varhaisemmissa neloissa ja vitoissa ja muistaakseni vielä kutoissakin on enimmäkseen tekstinä se kaikki. Kyllä. Niin jo ei niitä puhetta nyt vielä siihen aikaan niin paljon peleissä ollutkaan, niin kyllähän se on niin kuin kirjoitettu toisessa persoonassa, tai niin kuin, että puhutellaan aina, että pelaaja, että sinä teet kyllä, tätä. juurikin noin. Niin
mutta mä luulen, että se just kun ajatellaan sitä tätä ajanhetkeä, että silloin tosiaan oli se lama ja eikö just silloin alkuvuodesta 1991 ollut tämä vanhemman bussin se Irakin sotaretki ja Joo. se oli just vielä muutenkin sellainen murrosvaihe, missä niin kun Itäblokki rupesi murenemaan. Neuvostoliitto ei ollutkaan ihan vielä kaatunut silloin, mutta niin se oli kumminkin jo ilmassa ja siellä oli näitä muita diktatuureja sitten niin romahtanut. Koko niin maailmanjärjestys oli muuttumassa ja yläaste nyt on ja teini-ikä, ne ovat angstista aikaa. Varmasti, no jos ei ole, niin sitten, jos joku on sitä mieltä, että ei ole, niin sitten hän on todennäköisesti sellainen henkilö, joka on tehnyt sen angstin kaikille muille. Paljon mahdollista. Mutta joo, niin siinä tilanteessa, että isketään tämmöinen peli, missä ensinnäkin on tämmöinen perusidea, että sinä siirryt johonkin tommoseen fantasiamaailmaan, missä asiat loppujen on aika yksinkertaisia ja missä olet niinku valmiiksi niin sankarin roolissa, vaikka Ultima Vitosessa se on ehkä vähän keskimääräisen synkempi peli siinä. Se tilanne ei ole mitenkään, tämä alkutilanne on aika semmoinen niin kuin haastava siinä, ehkä siihenkin voidaan vielä mennä kohta, niin kuitenkin siinä on se sankari, joka sinne kutsutaan niin kuin pelastamaan tämä tilanne ja toki siihen sitten vaikutti myös se, että vaikka se, siis varsinkin 6.0-versionahan se on todella karun näköinen, niin kuin jo sanoit, se maailma on hyvin tehty. Se on semmoinen, että jos sen visuaalisen esityksen läpi vaan niin kuin pystyy näkemään, ja sehän on niin kuin, vähän niin kuin Netflixistä puhuttiin, että se on tietyllä symbolien esitys, että... Joo, ja PC:llä se on jo pikkasen parempi, mutta 6.0 kyllä varsinkin se on vielä vähän semmoista tikkuukkoa. Joo, siinä PC:lläkin sitten vähän se, että tiedän, koska varsinkin ne minun kaveritkin oli Amiga siinä vaiheessa, jotka oli tottunut parempaan grafiikkaan, nehän ja teinit muutenkin alkaa miettiä tyhmää, niin kuin muun muassa sitä, että niin kuin peliä katsotaan ylhäältä päin, mutta niin kuin hahmot esitetään sivulta, joten heidän tulkintansa on, että ne niin kuin makaa selällään. Niin. Tämä en ole miettinytkään. Tai että kun ollaan siinä pääkartalla, maailmankartalla, mikä on niin kuin tietysti zoomattu aika ylös, että sitä niin kuin ryhmää symboloi sellainen yksi ukkeli-kuva, mikä siellä menee. Ja sitten siellä on jotain vuoria ja kaupunkeja, mitkä on kaikki sen yhden maastoruudun kokoisia, niin kuin se ukkelikin, joita äijä on siis isompi kuin toi kaupunki. Sehän muuttui toki kutosessa sitä ensimmäistä kertaa. Se muuttui joo, mutta kuitenkin jos tuosta niin pääsee läpi ja niin se oli ehkä mulle vielä helpompaa ja joillekin mun kavereille, jotka oli myöskin pelannut pöytäroolipelejä, missä nyt oikeastaan ainoa visuaalinen esitys siihen aikaan oli sellainen niin ruutupaperille piirretty kartta. Eli oli ei meillä mitään miniatyyrejä ollut siihen aikaan. Tututtu siihen, että niin kuin mielikuvitustakin voi käyttää, niin kun sitä niin kuin meni siihen maailmaan ja sinne niin kuin lähti pyörimään ja katsomaan, mitä siellä tapahtuu, niin sehän taisi olla, olikohan se ensimmäinen peli, missä tämä tehtiin, jopa Ultima-sarjan sisälläkin saatiin sitten missään muussa, että niin kuin nämä kaikki kaupungit ja kylät ja linnat oli sillä tavalla eläviä kokonaisuuksia, että ei niistä nyt ihmiset suoranaisesti ikinä lähtenyt pois niin kuin vierailemaan naapurikylässä tai mitään tämmöistä, mutta niillä oli omat päivärutiinit. Ne aamulla heräsi sängystä ja meni aamiaiselle ja köpötteli työpaikalle johonkin pellolle tai kauppaan tai sepänpajaan tai mitä ne ikinä tekikään. Sitten ne kävi keskipäivän aikaan syömässä, meni takaisin töihin ja illalla sitten kotiin hengaamaan. Tai jotkut saattoi tehdä jotain ihan muutakin. Kyllä. Ja sitten yöksi taas nukkumaan. Että periaatteessa... Se oli ensimmäinen peli ainakin isossa mittakaavassa, missä en itse tiedä mitään muuta vastaavia. Että kun niin siihen asti, että kokemukset mistään tietokonepeleistä oli tämmöisiä suht simppeleitä ammuskelu- ja hyppely- ja mätkintäpelejä, niin kun näki tämmöisen niin tietyllä tavalla täysin pelaajasta riippumatta toimivan virtuaalimaailman, vaikka se nyt sinänsä oli loppuksi aika suppea, mutta kuitenkin varsinkin silloin, kun mitään tämmöistä ei ole koskaan edes kuvitellut olevankaan, niin kyllähän se oli hyvin vaikuttavaa, että hittolainen, tässähän oikeasti ollaan toisessa maailmassa. Kyllä, ja jollain laillahan se oli niin kuin lopulta kävi ilmi tiettyyn pisteeseen asti, että tämähän oli niin kuin Garriotin vähän niin kuin koko pointtikin. Joo. Hän halusi tehdä koko ajan realistisemman tämmöisen virtuaalimaailman, joka kulminoitu varmaan omalla tavallaan sitten Ultima 7. Joo, kyllähän niihin joka osaan tuli aina lisää kaikkea tämmöistä. Niin no, 7 meni sitten taas alaspäin tässäkin suhteessa, joka on eri keskustelu sitten. Se tuntui siis mullekin, niin kuin se oli todella
elävän oloinen maailma. Siinä tuli semmoinen fiilis, että on oikeasti jossain paikassa, missä tapahtuu, missä elää ihmisiä ja tapahtuu asioita. Ja sinne oli niin kuin tosi hauska aina palata. Ja siihen varmaan osittain myös perustuu sitten sekin, että munkin piti sitten mahdollisimman nopeasti hommata niitä muita Ultimate, kun vitonen oli niin kuin eka itsellenikin. Sitten oli kutonen, tulikin sitten suht nopeasti, sekin mä sain aika nopsaan. Sitten piti hommata niitä vanhempia nelosta ja muita. Okei, sitten huomattiin, että 1, 2, 3, ne on vähän niin kuin omaa juttunsa, jotka ei itselle ole kolahtanut oikein koskaan ja ymmärtääkseni eipä juuri sullekaan. No mulla oli 1, 2 ja 3, ne sai BBSistä ladattua Ysärin alkupuolella sillä vaiheessa, kun mulla oli jo PC. Ja mä en tiedä kuinka laillisia versioita oli, mutta ainakin niin kuin väitetysti ei ne missään piraattipurkeissa ollut, vaan niin kuin ihan sinänsä normaaleissa tämmöisissä yleispurkeissa, niin ne siitä sai ladattua, mutta sitä 2 mä en saanut ikinä toimimaan, ja se onkin kuulemma se huono, että ehkä mä pelastuin. 1 taas oli, ja 3 nyt ehkä on semmonen, mitä nykyäänkin teoriassa voisi pelata, mutta 1 varsinkin on niin arkainen. Ja kun se on tehty vuonna 80, eli joskus tyyliin 93, kun mä oon sitä varmaan pelannut, niin se oli jo 13 vuotta vanha peli. Hauska pointti, mä en ole koskaan pelannut sitä alkuperäistä versiota, koska 1 julkaistiin joskus 80-luvun lopulla uusi versio. Se oli todennäköisesti muuten toi versio, mikä oli liikkeellä siinä. Joo, hyvin mahdollista, jossa oli niinku pikkasen paremmat grafiikat ja tämmöistä, mutta ei mitkään ihmeelliset. Se on ainoa versio siitä, mitä mä oon itse pelannut nimittäin. Ja siis kun ne on ylipäätään niin peleinäkin niin alkeellisia. Niin on. Ja siis sehän on tietysti ihan ymmärrettävää, koska mitään tämmöistä ei ollut silloin siihen aikaan tehty, että niissä on kuten... Ne oli neuraurtavia niin kuin omina aikoinaan peleinäkin, mutta ne jälkeenpäin ne ei ole kestänyt kyllä kauheasti aikaa. Mutta 4 lähtien, 4 on omat kommervenkkinsä, minkä takia joillekin se saattaa sekin tuntua vähän liian alkeelliselta, varsinkin niin kuin visuaalisen puolensa osalta ja ehkä jonkun verran kirjoituksensa osalta. Mutta 4 on jo tämä kyseinen maailma, mihin Ultimate sitten sen jälkeen on pääsääntöisesti sijoittunut, tämmöinen Britannia, jota mikä se on, hyvän tahtoisesti hallitsee Lord British, joka on tietysti Richard Garriotin itsensä alter ego, ja näyttää myöskin Richard Garriotilta, ja on myöskin maasta kotoisin, niin kuin meidän maasta, niin kuin tämä sankarikin, kuka sattuu olemaan se pelaaja. Paitsi, että Lord Britishistä tuli tämmöinen kuolematon jumalkuningas, kun hän siirtyi tänne Britanniaan, tai Kyllä. Mikä se Sosaria se alun perin oli Kyllä. ensimmäisissä peleissä. Mutta pelaajan hahmo sen sijaan kyllä kuolee vähän niin kuin tämän tästä. Paitsi tietysti hänet herätetään sitten henkiin myöskin Lord Britishin toimesta yleensä. Kyllä. Varmaan joka Ultimassa itse asiassa, vaikka henki menisikin. Jolla jotain taikavoimia silläkin on. Mutta sitten tässä pelissä on ollut myöskin aina se tuttuuden tunne siinä mielessä, jos nyt on palannut enemmän mitä tahansa sitten Ultimaa, varsinkin näitä klassisia 4, 5, 6, 7 lasken vielä siihen. Että siellä on sitten nämä samat tällä pelaajahahmolla, eli sanotaan nyt sitten avatarilla, sitä avataritermistäkin puhutaan kohta, koska 4, jos pelaat 4 läpi, niin sankarista tulee sitten tämä niin sanottu avatar. Eli hän edustaa sitten tällä Britannian maailmassa niin kuin näitä hyveitä, 8 eri hyvettä ja niiden takana olevia tämmöisiä periaatteita. Hän on tämmöisen niin kuin systeemin sitten tämmöinen ultimaattinen ilmentymä, hyveellisin ihminen maan päällä niin kuin omalla tavallaan. Ja hän palauttaa yhteiskuntaan kaikki hyvät ja muuta, ja sehän sitten toki menee aivan munille heti 5, mutta hänellä on sitten 4 eteenpäin tämmöisiä niin kuin kavereita, jotka tuo sitä tuttuuden tunnetta siihen myös, koska ne on joka pelissä samat. Tai ne samat hahmot, niin kun, ne maailman muut henkilöt tuppaa vaihtumaan pelistä toiseen, joka selitetään itse asiassa siinä taustatarinassa sillä lailla, että Britanniassa kuluu aikaa kyllä vaikka kuinka paljon aina silloin, kun tämä Avatar on poissa sieltä. Mutta sitten kun hän tulee takaisin, niin nämä sen kaikki kaverit on yleensä aina hengissä sen takia, koska ne on kaikki myös maasta kotoisin. Että nämä niin kun maasta tulleet tyypit, ei sitä koskaan selitetä, miten nämä kaikki 8 niitä on, miten ne 8 vai 9, miten ne kaikki on sinne Britanniaan itse joutuneet. Mutta se selitetään kyllä, että sen takia he ovat kaikissa niissä peleissä sitten, vaikka siinä kuluu satoja vuosia siinä välissä,
Koska he ovat niin kuin samalla lailla veheen niin kuin kuolemattomia niin kuin tämä sankari itse. Niin tosiaan tässähän ehkä pitää mainita sekin, että 4-7 myöskin se maailma on aina sama. Siellä on aina samat kaupungit suunnilleen Kyllä. samoilla paikoilla. Joka luo sitä tuttuuden tunnetta. Se maailma niin kuin kehittyy, se menee eteenpäin. Siellä kehittyy tyyli yhteiskunta ja siellä kehittyy teknologia ja siellä kehittyy kaikenlaiset asiat. Mutta se perusmaantiede ja perusajatus on sama, varsinkin kun ne eri kaupungit edustaa esimerkiksi niitä hyveitä vaikkapa. Joo. Ja sittenhän tosiaan siinä on, no loitsut taitaa vaihtua joka peleissä, mutta Ei hirveästi. Tai sillä tavalla, että niitä ei välttämättä tehdä ihan samalla tavalla, kun niissähän on se, kuten Dungeon Masterissa, niissä on riimut, mitä pitää yhdistää. Plus sitten niitä pitää vielä sekoitella näitä jotain. No mutta niitä riimuja ei käytännössä käytetä, siis Underworldista jos ei puhuta, koska se ei kuulu tuohon perusjatkumoon oikeastaan mitenkään. Niin ne riimusanathan on kyllä ylipäätään käytössä vaan vitossa ja kutossa, niin kuin kaiken kaikkiaan, mutta niissä ne on samat. Joo. Siis niissä ne toimii käytännössä edettästi. Ja sittenhän kun siinä on näitä näihin hyveiden näihin tämmöisiin pyhäkköihin tai tämmöisiin kivikehiin liittyvät mantrat, niin nehän on joka pelissä samat. Ne on nelosesta lähtien siinä, samat. jos ne kaikki pelaa järjestykseen, siinä pystyy vähän fuskaamaan, kun tietää aika paljon asioita. Ne ei vaihdu siinä niin pelien välissä, mikä on ihan loogistakin. Jep. Ja siinä pystyy toki hahmokin sitten siirtämään kutoseen, nelosta vitoseen, vitosta kutoseen. Voi pelata samalla hahmolla. Ei. No siinä on niin eri mekaniikat, tai siinä oikeastaan alkaa seskassa, puhutaan siitä kohta seskassa, ne mekaniikat alkaa mennä vähän niin kuin romukoppaan kaiken kaikkiaan, vaikka se juone on tosi hyvä ja se maailma on hieno. Mutta puhutaan vielä vähän niistä kavereista, koska siinä on tosiaan, mä veikkaan, että niitä kavereita on yhteensä 8, en nyt ihan ulkoa muista, koska nekin jokainen tulee, niitä isoja kaupunkeja on 8 Britanniassa ja ne kaikki edustaa niitä 8 eri hyvettä ja Ultima 4:ssa sä voit rekrytoida aina yhden kaverin per kaupunki ja sen takia niitä on se niin kuin 8 maksimissaan. Mutta itse asiassa siinä kaupungista, mistä itse aloittaa, sieltä ei saa. Ei, koska sä edustat itse sitten niin sitä. Mutta siinä on semmoinen hauska, moni varmaan tietää tämän, mutta kaikilla ei ole tämäkään aina ollut tiedossa, että siinä on semmoinen hauska yksityiskohta, että nämä kaikki henkilöt, nämä kaverit, niin sanotut kompanionit, niin on itse asiassa myöskin ihan oikeita tosimaailman ihmisiä siinä, kun missä Lord British on ns. Oikeasti Richard Garriott, niin nämä kaikki loputkin pääkompanionit on sitten Garriottin kavereita ja muutamasta eri elämänvaiheesta olevia ihmisiä. Sieltä löytyy yksi suomalainenkin tyyppi, joka on pelissä nimellä Jaana. Siitä ei valitettavasti löytyy kaikkein vähiten tietoa, ainakin mitä itse sain etsittyä, että se on vaan Garriottin joku alun perin suomalainen kaveri. Näistä muista löytyy niin kuin tarkemminkin esimerkiksi nämä tämmöiset niin sanotut perus, mitkä on joka pelissä hirveän, tai no ei nyt 4 eniten, mutta 5, 6, 7 eniten Framilla, Iolo, Dupra ja Shamina, niin ne on tämmöisestä, no Shamina on itse myöskin Lord British. Näissä peleissä on naurataan niin sille, että nämä hahmot näyttää niin paljon toisiltaan. Sitten kaikki ihmettelee, että miten tämä on mahdollista. Mutta sitten Dupra ja Iolo ja Iolon vaimo Gwenno, niin he olivat alun perin tämmöisessä, joka on tämmöinen hassu kautta ihan mielenkiintoinen sivupolku, josta saisi kokonaisen varmaan sarja itsekseen tehtyä. Tämmöisestä keskiaikaseurasta, kun mikä sen nimi oli? Society of Creative Anachronism. Joo, Society for Creative Anachronism, joka on tämmöinen 60-luvun lopulla Jenkeissä, Berkeleyssä, Kaliforniassa perustettu muutaman kirjailijan, skifi kautta fantasiakirjailijan perustama ihmettöminen historia kautta keskiaikaseura, joka lähti varmaan jostain hippibileistä, kun se lähti jostain, viime viikolla lueskelin sitä, niin jonkun näistä kirjailijoista takapihaa bileistä, jossa se halusi järjestää turnajaiset ja siitä sitten kehkeytyi tämmöinen niin kuin, yleisempi juttu. Ja tämä on tämmöinen niin kuin seura, joka on edelleenkin vielä olemassa, maailmanlaajuinen nykyään, niillä on isot kotisivut ja niillä on yhtä sun toista. Ja ne niin kuin järjestää tämmöistä, en larppi on väärä sana, mutta siis tämmöistä niin kuin pseudo-keskiaikaa, kaikkea tämmöisiä tapahtumia, turnajaisia ja mitä lie
mitä kaikkea tapahtumia tämmöisessä keskiaikaiseuroissa nyt ylipäätään järjestetään. Niin kuin Suomessakin on pienemmässä mittakaavassa vastaavaa niin kuin seuratoimintaa. On mun mielestä. Ja aina täälläkin Hämeenlinna esimerkiksi ne keskiaikamarkkinat, missä jengi just tuo tuommoista. Tässäkään ei ole varsinaista larppia, siis live-roolipeliä, vaan se on tämmöistä. Siis niillä on siellä semmoiset niin hahmot siinä mielessä, niillä on niin eri nimet ja niillä on tämmöiset niin jutut, että ne alueet, niin kun se on maailmanlaajuinen juttu nykyään, mutta Jenkässäkin alue alkaa, niillä oli niin kuin, USA oli jaettu sitten eri niin kuningaskuntiin ja sitten siellä on, niin kuin, kun mennään pienemmälle paikallistasolle, niin sitten sä et ole enää kuningas, vaan sä oot joku paikallinen lordi ja näin päin pois. Mutta siinä on semmoinen niin jonkinnäköinen pieni hierarkia, mutta ei se silleen sen kummempaa larppaamista, että sitten se on enemmän semmoista niin kuin yhteisöllistä hauskanpitoa ja jotain turnajaismeininkiä ja muuta. Mä tutkin sitä vaan, se oli ihan kiinnostavaa. En tiedä, onko Suomessa haaraa. Euroopassa tiedän, että on ja Aasiassakin on nykyään, siis USAssa se on varmaan pääsääntöisesti ollut, ainakin silloin alkupäässä. Mutta tämä Austin, siis Texasissa Austinissa, mistä Garriott on kotoisin ja mistä minä Oregonkin sitten perustettiin, niin siellä oli paikallisosasto tätä seuraa, jolla oli joku kummallinen kelttikielinen nimi, josta ei ota mitään selvää. Mä laitan sen ruudulle niille, jotka katsoo tätä. Siellä Garriott pyöri siellä. Garriott oli nimeltään Shamino, Salle, Dasil siellä ja sitten Dubre ja Ealo ja Gwenno oli kaikki sieltä ihan suoraan niin kuin ne hahmot. Joista sitten toki esim. Ealo päätyi ihan Oregonille jossain määrin duuniinkin ja näin päin pois. Ja Ealo on muuten oikeasti myöskin, mikä se on suomeksi, siis ihminen, joka tekee jousipyssyjä siis. Joo, Ealolla ja Gwennollahan oli aina siellä Britannian pääkaupungissa jousipyssy, tämä kauppa tai tämmöinen paja, mutta jos nyt pitää mainita, että kun joku kuitenkin tästä kommentoi, niin Gwennohan ei ole yksi näistä 8 sankarista, vaan se on Ealon vaimo, mutta niin kuin se ei kuulu myöhemmin hän voi lähteä mukaankin, mutta Joo, kyllä hän usein on niin kuin tämmöisenä mutta niin ei ole yksi 8 niistä kompanionista. Eli tavallaan toistuvia niin kuin kavereita, jotka saa mukaansa, niin niitä on oikeastaan sitten 9. Niin. Paitsi, että sitten myöhemmissä peleissä tulee erillisiäkin, niin kuin, jotka on vaan pelikohtaisia välillä. Ja toisaalta niissä 6 ja 7 jotkut näistä vanhoista kavereista sitten ei enää lähde mukaan. Niin myöskin joo, totta. Niin kuin Maria esimerkiksi, joka oli... Joffrey on toinen, sekään ei lähde. Maria, joka oli Garriottin sihteeri Oregonilla ja Joffrey, joka oli Oregonin ensimmäinen ulkopuolinen työntekijä. Että näissä on tämmöisiä niin kuin hauskoja yhtymäkohtia. Hauskasti juuri nämä 2 jäävät 6 niin sinne Britishin linnaan. Heillä on siellä joku tärkeä virka, he ei enää ehdi lähteä seikkailemaan. Ja 7 Maria on jo menettänyt järkensä itse asiassa, mutta sehän johtuu siitä 7 juonesta. Niin siinä kaikki velhot on menettänyt järkensä. Hän on siis velhot partassa. Kyllä. Sitten siellä on muutamia muitakin, niin kuin esimerkiksi Dr. Cat-niminen hahmo, joka esiintyy 5 ja 6 ainakin. En muista enää, onko 7. Joka on siis tämmöinen koodari-pelintekijä, joka oli myös Oregonilla töissä ja muun muassa teki sen 6-version Ultima 5. Ja muitakin, että sinne on laitettu kaikkea. Siinä missä Nelosessa vielä myöskin siellä maailmassa on hölmölläkin tavalla kaikkea tosi maailman juttuja, että sieltä löytyy niinku NPC:nä Paul McCartneysta lähtien niinku kaikenlaisia ihmeukkeleita, jotka laulaa siellä Beatlesia, että se nyt menee jo vähän silleen pelleilyn puolelle. Mutta tämmöiset ihan fantasiaan käännetyt, jotka pysyy semmoisena pysyvinä hahmona, joilla on niin järkevää dialogia ja järkevät storit, niin sekin on tehnyt siitä maailmasta hirveän jollain lailla sekä samaistuttavan, että aina kun tuli uusi Ultima-peli, tai itselleenkin vaikka uusi Ultima-peli, vaikka se olisi niin tullut jo ajat sitten, niin se on aina hauskaa, että sitten on niin samat tyypit siellä ja ne heittelee samoja tai niin viittaavat välillä vanhempiin peleihin ja heittävät niinku samoja vitsejä ja samaa huumoria ja niissä on semmoinen hirmu niinku tuttuuden tuntu. Kyllä, ja sittenhän siellä on muuten yksi toistuvaa hahmoa on myöskin tämä Ealon puhuva hevonen. Smith, tottahan toki, joo. Se yleisesti ottaen taitaa antaa vinkin aina edelliseen Ultima-peliin. Joo, siitä tuli semmoinen running gag jossain kohtaa, koska sen alun perin jossain Ultimassa, joko 4 tai 5, sen piti ihan oikeasti kertoa joku pelin kannalta tärkeä oleva juttu.
mutta jostain syystä se jäi sitten tekemättä siihen, sitten se tehtiin jotain muuta kautta. Sitten seuraavissa Ultimoissa se rupesi, niin kun, tämä vitsi oli se, että se kertoo edellisen peliin olevan hyvän niin kun, juonen kannalta erittäin niin kun, oleellisen neuvon. Ja jos ei ole pelannut niitä edellisiä pelejä siinä kohtaa, niin siitä on oikeasti hyötyä. Se on ihan hauska ajatus sinänsä. Tosin mun mielestä siinä ainakin kutoissa taisi olla niin, että se antoi jonkun sellaisen tehtävän, jonka kanssa joutui kiertämään. Niin kuin se, oli se on toi Chuckles, se jo toi Smith. Aha, okei, niin on niin Chuckles eikä tämä Lord Britishin hovinaari taitaa muuten myös olla useimmissa. Se on mun mielestä 4. joo, ainakin. Se saattaa jopa olla 3. Koska sekin on yksi Originin työntekijä itse asiassa. En tiedä mitä hän on ajatellut siitä, että hän joutui hovinaariksi tämän peliin, mutta Ja Shaminon nimi tulee muuten siitä, sen mä opin tänään, että se on niin hieno fantasianimi, että se on väärinkirjoitettu Shimano, se polkupyörän merkki. Että siitä sitten Garriotilla saattaa olla kaikenlaisia hienoja visioita, mutta välillä ei kaikki mene ihan putkeen. Toisaalta muun muassa tämä klassinen 80-luvun toimintaelokuvahahmo Rambo sai muistaakseni nimensä Omenasta. Niin, joo, totta. Se oli sehän perustui kirjaan, ja se kirjailija oli nähnyt jotain Rambo-merkkisiä omenia, tai eikä omenista sanoa, että merkki, se on kai lajike. Niin, mutta joku tämmöinen vastaava, joo. Mutta joo, sitten siellä on aina yksi tärkeä tyyppi, muutamankin Ultiman kannalta vielä näistä niin tosielämän hahmoista on tämä, liittyy, tänäänkin opittiin tämä asia itse asiassa, kun vähän tutkittiin tähän peliin liittyviä juttuja. Siellä Ultima 4 lähtien, itse asiassa 3, tämä on melkein ainoita asioita Lord Britishin lisäksi, jotka ihan juonillisesti niin kuin, yhdistää 3 niihin myöhempiin. Mm-hmm. 3 lähtien siellä on, menemättä sen kummemmin siihen juonneen, niin siellä on semmoinen mystinen hahmo kuin Aikalordi, Time Lord, ja hän sitten auttaa tätä sankaria erinäisillä tavoilla pääsemään questin loppuun. Ja sitten hän ilmestyy uudestaan itse asiassa sillä nimellä vasta 7, mutta sitten myöhemmin vielä käy ilmi, onkohan se Ultima 9, että 4 oleva Hawkwind-niminen tämmöinen näkijä on myöskin sitten se sama tyyppi. Ja nämä kaikki liittyy jollain lailla siihen, että kun puhuttiin tästä virtuaalisysteemistä ja voisi siitä puhua itse asiassa ylipäätään hetken, koska se liittyy tähän Hawkwindiin ja tähän hahmoon Row Adamsiin, joka oli aika merkittävässä osassa kirjoittamassa myös sitä virtuaalisysteemiä. Ja Garriott sen itse jollain lailla niin kuin visioi, koska hän halusi Ultima 3 jälkeen, niin kuin puhuttiin, niin kuin saada. Hän halusi tehdä pelin, jossa pitää joutua tekemään niin kuin oikeita moraalisia tämmöisiä niin kuin valintoja kautta, että sitä siinä pelissä pitää oikeasti olla, vaikka ne oikeat moraaliset valinnat sen teknologian rajoitusten takia ei nyt ole niin mahdottomia vielä Ultima 4, mutta se fiilis on siinä, että siinä pitää käyttäytyä hyvällisesti ja jos et näin tee, voit olla tekemättä näin. Mutta sitten tapahtuu kaikenlaista älytöntä ja peli ei mene läpi. Ja sehän on oikeastaan tämän niin kuin idean kannalta välttämättä, että siinä pitää olla mahdollista tappaa viattomia. Kyllä, koska muutenhan se ei toimi ollenkaan. Niin, että jos ei ole kiusausta tai niin kuin mahdollisuutta tehdä pahaa, niin sillä hyveellisyydellä ei ole mitään merkitystä. Kyllä, ja tämä Roy Adams oli mukana kehittämässä tätä systeemiä Garrettin kanssa, ja sen takia hän esiintyy tämmöisenä aika merkittävinä hahmona siinä pelisarjassa, tai Lordina ja Hawkwindina. Mutta hauska pointti on se, että mikä tänään opittiin, että kun Ultimassa esiintyy kaupunki nimeltään Skara-Brae, joka on spirituaalityn kaupunki. Hengellisyys. Joo, hengellisyyden kaupunki. Se on yksi näistä hyveistä. Mm-hmm. Ja sitten mä oon itse aina ihmetellyt, koska mä oon myöskin palannut 6-4 Bardsdalea, joka on yksi 6-4 niistä vähän kämäisemmistä, no ei se nyt kämäinen on, mutta siis semmoinen tietokoneen roolipeli kuitenkin, joka tuli semmoinen vuonna kuin Ultima 4. Ja toki muillekin koneille julkaistu kuin 6, mutta mä oon pelannut sitä vaan 6. Ja sehän on sarja myös. On, siitä on vaikka kuinka monta jatko-osaa ja ties mikä Bardsdale Construction Kitkin on olemassa. Ja siitä tuli ihan suht lähivuosina uusi. Kyllä. Voi olla, että siitä tehdään jakso ihan niin kokonaan erikseen, mutta niin Bardsdaleissa se kaupunki, missä pelataan ykkösessä, on nimeltään Skara-Brae. Mä oon aina miettinyt sitä, että mikä hito juttu tää nyt on. Ja sitten tänään opittiin 2 asiaa. Skara-Brae on ihan oikea
neoliittinen asuinpaikka jossain Orkneyssa, Skotlannissa, joka on niin kuin sen rauniot on löydetty eka kertaa 1800-luvun lopussa. Ja se on tosiaan niin kuin vaikuttanut tähän. Mutta Wizardry-peleistä löytyy kuulemma myös Scrabraa, ja siitä mulla ei ole itse kokemusta, kun mä oon niitä niin hirveän vähän palannut, tai jos olen ollenkaan. Ja nämä kaikki Scrabrait liittyvät tähän Time Lordiin, eli Ro Adamsiin, koska hän on ollut mukana näiden kaikkien pelien kehityksessä. Mutta tämä Hawkwind-hahmo, eikö se ollut Se on sama hahmo. Niin se Hawkwind-hahmokin esiintyy Bard's Talesissa, kyllä joo. Ja luultavasti myös Wizardsissa, niin taisi olla jo, että se Hawkwind-hahmo on periaatteessa tämmönen niinku, vähän niin kuin pelaaja itse on tämmönen niinku multiversumi-hahmo Ultimoissa, että täältä meidän maailmasta menee Britanniaan ja myöhemmin vähän muihinkin paikkoihin. Niin Hawkwind on myöskin tämmöinen samanlainen hahmosta näkää, että hän menee pelimaailmasta toiseen. Ja eikö siinä ollut semmonenkin juttu, että jossain vaiheessa pystyi näitä, mitenkäs päin se nyt meni, että Ultima-hahmon pystyi siirtämään? Joo, siis sekin opittiin. Ultima 3 pystyi jollain alustoilla. Ei käynyt valitettavasti ilmi, mitä nämä alustat oli tällä tutkimisella, mutta jollain alustoilla Ultima 3 hahmot pystyi siirtämään Wizardryin ja tai Bard's Taleen, joka on todella erikoista ton ajan peleissä. Siis se on, tai minkään ajan peleissä. Se on niin aika innovatiivista toimintaa. Niin ja Ultima 3 on tässä sarjassa ainoa, toki niin kuin 4 tai 3 tonne 7 asti niissä on aina seikkailijaryhmä, mutta 3 taitaa olla ainoa, tai siis onkin ainoa, missä voi luoda useamman hahmon. Tai ne luodaan itse ne kaikki hahmot. Joo, niin on pakkokin luoda. Ja siinä on vielä se sarjameininki, että se on niin paljon geneerisempää fantasiaa. Siinä missä Britannia on, sen lisäksi mitä just puhuttiin, että se on mietitty kaikki ne kaupungit ja muuta, niin se ei ole muutenkaan mikään silleen geneerinen fantasiamaailma, että siellä on hirviöitä, örkkejä, peikkoja, lohikäärmeitä ja näin, mutta siellä ei ole niin kuin esim. Mitään haltioita tai kääpiöitä tai itse asiassa jumalia myöskään tai mitään tämmöistä. Siellä on velhoja, mutta siellä on hirveän paljon puuttuu ihan tarkoituksella tämmöisiä geneerisiä niin kuin NS Dungeons & Dragons tai Tolkien tyyppisiä juttuja, jotka oli vielä siihen 3 asti. 3 ne hahmot voi olla elfejä ja hobitteja ja ties mitä. Ja siinä ei oteta sen kummemmin niin kantaa siihen, että mitä tekemistä niillä on mikä kanssa. Mutta 4 mennessä sen maailman sisäisen storin, jonka kirjoitti myös tämä Ro Adams itse asiassa sen niin kuin, retkonnauksen oikeastaan 3 ja 4 välissä, että kun 4 oli jo 3 juoni on vielä tämmönen hyvin yksinkertainen, täällä on joku iso demoni, mikä pitää käydä liistämässä, koska se on paha. Ei se ole sen kummempi. Ja 4 oli sitten tämmönen niin kuin varsinkin aikaansa nähden huomattavan monisyinen ja monimutkainen juonikuvio, johon ei liittynyt mitään liistämistä niin kuin alun alkaenkaan. Ensinnäkin 4 ei ole mitään pääpahista. Niin, joka on myöskin aika uusi idea siinä kohtaa. Niin, siinä eletään rauhan aikaa ja tämä hyvän tahtoinen hallitsija haluaa luoda niin kuin tämmöisen filosofisen järjestelmän valtakuntaansa ja kutsuu tämän pelaajan sitten niin kuin ajamaan sitä sisään, testaamaan sitä ja kehittymään tämmöiksi niin kuin hyveiden ruumiillistumaksi. Kyllä, mutta 4 on jo jotenkin sitten se tosiaan maailma siitä eteenpäin pysyy semmosena varsin. Niin kun välillä sinne tulee jotain hassumpia tyyppejä, 6 tulee ne gargoylet, jotka tulee maa-alta sitten sinne, kuten perinteisesti en lähdetä niitä juonia hirveästi tässä spoilailemaan sen kummemmin. Sinne tulee pelissä, kun pelissä tulee välillä tämmöisiä uusia porukoita sinne, jotka ei ole niitä ihan perusihmisiä. 7 on niitä ihme-emppejä esimerkiksi siellä metässä, niitä vähän niin kuin Evokin tyyppisiä hahmoja. Ja on siellä vähän sitä sun tätä, mutta niin kuin pääsääntöisesti ne kaikki, senkin takia se tuntuu silleen helposti lähestyttävältä tai tuntuu silloin, tai helposti samaistuttavalta, koska ne kaikki perusmeininki on niin kuin ihmisiä. Tai siis se on niin kuin ihmisyhteiskunta, siinä ei tarvitse miettiä hirveän paljon sitä, että se on niin kuin keskiaikainen normiyhteiskunta, joka varmaan liittyy siihen
Society for Creative Anachronismiin yllättävän paljonkin sitten lopulta, koska tää on vähän ajatus lähtenyt sitä niiden niin keskiaika meiningistä. Niin tämähän on tavallaan hyvin meta tämmöistä, että niin kun tietyllä tavalla voi viety fantasian maailmaan tämä, että joukko tyyppejä päättää perustaa tämmöisen pseudokeskiaikaisen maailman ja luo sinne oman hallintojärjestelmänsä ja oman filosofisen järjestelmänsä ja tosiaan kutsuu vielä lisää tuttujaan mukaan. Kyllä, nimenomaan. Joo, ja se niin, mitä piti tuossa äsken itse sanoa, se unohtuikin nyt keskustelun tiimellyksestä, niin tosiaan, sitten kun se retkonnattiin se niin kuin historia, niin sitähän ei kauhean sen kummemmin selitetty, että minkä takia se maailma muuttui ihan erinäköiseksi niin kuin maantieteeltään ja minne ne hävisi ne kaikki haltijat ja hobbitit ja käypy. Siihen ei vaan oteta mitään kantaa. Se on vaan silleen, että nyt kävi näin ja nyt ollaan tässä, joka on mun mielestä ihan hyvä ratkaisu. Ne 1, 2, 3 peleinä, ne kuuluu niin kuin ne niiden storit, kyllä kuuluu sen maailman niin kuin siihen sisäiseen mytologiaan ja historiaan. Ja toki niihin viitataankin, kun 4 pitää hakea jotain tavaroitakin, mitkä liittyy niihin ja myöhemmissäkin peleissä itse asiassa. Siihen Mondainiin, eli siihen sen ykkösen pääpahikseen, niin siihenhän viitataan oikeastaan. Mä en muista, onko sitä 7 mitään, mutta ainakin 4, 5 ja 6 on kaikissa. 6 viitataan kaikkiin 3. Niin, niitä viitataankin jo. 1, 2, 3 kaikkien pääpahiksiin ihan sen juonekin kannalta. Mutta se oli niin kuin ihan luova ratkaisu sinänsä olla vaan silleen, että hei, nyt me keksittiin parempi juttu, antaa mennä vaan, ketä kiinnostaa. Ei liikaa niin kuin ruveta selittelemään sitä. Vähän niin kuin nykyaikana on usein semmoinen ongelma tämmöisissäkin peleissä mahdollisesti, että sitten jos olisi tommoinen tilanne, sitten siihen varmaan tehtäisiin joku hitsin peli, tiedätkö, suurin piirtein, missä niin kuin tapahtuu tämä, että Sosaria muuttuu Britanniaksi. Ja miksi? se on, niin kuin, se on taas sitä, niin kuin, ei anneta mielikuvitukselle tilaa. Kyllä. Se on valitettavasti. Siinä on muutenkin ehkä nykyaikana vähän tämmöinen, että nythän on hirveän tiukkaa, että, niin kun, että oikeastaan niin kun näyttelijöitäkään ei saisi vaihtaa missään niin kun elokuvissa. Että edelleen niin kun nämä, kun nykyään tehdään vaan jatko-osia tai remakeja 80-luvun elokuvista, niin noin 90-luvun myös, niin vaikka ne alkuperäiset tähdet voi olla semmoisia niin kuin geriatrisia, niin tämä Mel Gibsoniakin haluttaisiin vielä Mad Max-elokuvassa niin, näyttelemään minkä ikäinen sekin nykyään, 95. Niin, onko se lähettää aivosolua jäljellä. Se on kokonaan Toni. No, ehkä emme voi olla tehdään elokuvista jotain videota, mutta ehkä ei Mel Gibsonista kuitenkaan annetaan hänen elää rauhassa, mutta siis... Ultima 7 tulisi loistavaa elokuvaa, mutta ihan oikeasti. Se on murhamysteeri ja hirveä niin tämmöinen toisesta ulottuvuudesta tuleva pahis ja siinäkin on tätä ulottuvuusseikkailua taas vaihtaaksi, mikä kuuluu tähän sarjaan niin yllättävän vaan. Hei muuten semmonen juttu nopeana kysymyksenä, että kun on tämä hahmo Time Lord, niin nyt on sen verran pitkä aika, kun mä oon Doctor Who-sarjaa kattonut, mutta eikö siinäkin tämä päähenkilö on nimenomaan Time Lord? Tai se koko hänen niin kuin kansansa niin tai lajinsa. Sitä mä en tiedä, onko tällä asialla mitään tekemistä Ultiman kanssa. Ei se välttämättä ole siis niin kuin kanoniesti, mutta kun siis... Tässä on niin paljon viittauksia. Garriot on kumminkin britti niin. Ja alkujaan vaikka muutenkin Amerikka ja siis Doctor Who on kuitenkin kyllä ollut jo 80-luvulla. Joo, ja siis populaarikulttuuriviittauksia näissä peleissä on niin älyttömästi niin kuin anyway aina. Ja sehän on Briteillä nyt Doctor Who on 60-luvulta lähtien ollut. Voi hyvinkin liittyä aiheeseen, siis ihan täysin mahdollista. Sitä ei välttämättä Amerikassa sillä lailla tunnettu, niin se on ollut tämmöinen hauska pieni. Niinpä, nimenomaan. Ja sitten taas toisaalta kaikissa niin skififonit ja muut tämmöiset nyt on ehkä tuntenutkin, koska sitä Garriot kyllä myöskin oli. Mutta puhutaanko siitä hyvejärjestelmästä? No miksi ei, siitähän voi puhua vaikka ummat ja lammet. Eli se on oikeasti aika mielenkiintoinen. Mä oon sitä joskus ihan asioikseni ihan huvikseen niin kun tutkinut on väärä sana, koska ei se kauhean monimutkainen ole, mutta mä oon yrittänyt joskus niin miettiä, olisiko sitä mahdollista niin sovittaa niin oikeaankin elämään jollain lailla. Sehän siis perustuu tämmöiseen juttuun, että siinä on 3 periaatetta, niin 3 prinsiippiä, jotka on totuus, rakkaus ja rohkeus. Kyllä. Ja sitten näitä yhdistelemällä tai olemalla yhdistelemättä eräässä tapauksessa, niin saadaan sitten 8 hyvettä, jotka on, nyt pitääkin ruveta miettimään oikeastaan, siis mä muistan ne englanniksi vaan aina, eli justice,
sacrifice, compassion, honesty, honor, humility, spirituality ja mikä puu? Valor. Valor, no niin. Siinä on tavallaan siinäkin on tavallaan rohkeus, mutta se nyanssiero englanniksi on Niin, välillä. ja sitten nämä 8 niin kun, virtua ja hyvä, että nämä on aina niin kun, jonkun yhdistelmiä tai sitten yhtä esimerkiksi niin kun compassion, eli mikä se nyt on suomeksi siis? Myötätunto. Niin myötätunto on pelkästään niin kun rakkaus. Ja valor on pelkästään courage, tai rohkeus ja näin päin. Honesty, eli rehellisyys on niinku vaan sama kuin totuus. Truth. Joo, kyllä. Sitten loput on muiden yhdistelmiä paitsi spirituality on kaikkien 3 yhdistelmä, henkisyys ja sitten humility eli nöyryys, tai ei nöyryys suoranaisesti, mutta siis semmoinen niin kuin, vaatimattomuus on ehkä tässä tapauksessa ennemmin. Niin on sitten, se ei ole mitään. Että siis mutta se on jännä, siinähän on kaiveltu Garriotti ja tämä Adams, kun ne sitä suunnitteli, siinä oli ehkä jotain muutakin henkilöitä. Löytyy yksi ihan älyttömän hyvä blogi muuten tästä aiheesta, joka linkataan tuonne show notesihin myöskin, jossa on juurta jaksaa käyty tätäkin läpi. Niin mä oon vaan lukenut sitä niin kauan, mä en muista sitä enää ihan tarkkaan. Mutta ne kävi läpi niin kuin ihan hirveästi kaikkea mahdollisia uskomusjärjestelmiä, siis koska Garrett tiesi, että se haluaa tähän nyt jonkun tämmöisen, mutta eihän sillä ollut mitään niin kuin lähtökohtaisesti, ei se halunnut, että se on joku vaikka kristiusko tai mitään ikinä tämmöistä. Siinähän käytiin läpi niin kuin vaikka mitään kaikenlaista Intia ja Kiina ja Japani ja ties mitä settiä ja eurooppalaisiakin juttuja, tsaraatruhtalaisuuksia ja muuta. Ja sitten ne jotenkin onnistui siitä mun mielestä tiivistämään yllättävän hyvin kyllä. Siis niinku uskottavan tommosen filosofian järjestelmän sinänsä, että siinä on ehkä vähän enemmän syvyyttä jollain lailla kuin ehkä keskimääräisessä mitä nyt jossain perusfantasian maailmassa, mitä nyt lukee juttuja. Joo, kyllä siinä musta on niin kuin, tosiaan en mä tiedä voisiko sen mukaan oikeasti elää, mutta niin kuin, eipä noita oikeidenkaan systeemien mukaisesti kovin moni oikeasti elää. Utopistisiahan ne niin kuin on. Ja se on kuitenkin sillä tavalla niin kuin, ihan niin kuin kannustettava järjestelmä. Tokihan siinä eri peleissä nähdään, että sitä saattaa niin kuin väärissä käsissä, sitä saattaa kieroutua jollain tavalla, mutta niin kuin lähtökohtaisesti se kuitenkin on, koska sitäkin koetellaan sitä järjestelmää kyllä eri peleissä eri tavoilla. Sehän on ihan kiinnostava aihe itse asiassa sinänsä, koska sen niin kuin ton Ultima-sarjan jotenkin sitten kun tää lähti siitä 4 jollain lailla niin kuin kunnolla käyntiin, tää kirjoittaminen ja se maailma ja ne ajatukset siinä taustalla, niin sen koko sarjan pointtihan siinä huippuaikoina oli oikeastaan se, että jokainen peli jollain lailla niin kuin testaa sitä järjestelmää jollain tavalla. Kun 5 se on se, että no se nyt ei spoilaa mitään, koska se on se alkuasetelma, että Lord British onkin kadonnut tutkimusretkellä ja sitten hänen aikaisempi tämmöinen kanslerinsa Lord Blackthorn, jolla ei tietysti ole yhtään pahaa entinen nimi lainkaan, niin, joka oli alun perin hyvällinen mies, mutta sitten hän on yhtäkkiä ruvennut tyranniksi ja hän toteuttaa näitä hyveitä silleen mahdollisimman ikävällä tavalla, että ne hyveet on samat, mutta ne hyveet on esimerkiksi tämmöisiä, että kun sacrifice eli tämmöinen niin kuin uhrautuminen muiden puolesta alun perin toki tarkoittaa sitä, että teet niin kuin annat vaikka köyhille rahaa tai mitä nyt annat omistasi niin kuin vaikkapa muille, niin Blackthornin versio tästä on se, että niin kuin jos sä et anna kaikkea mitä sulla on valtiolle, niin sut tapetaan. Ja niin kuin, ne on periaatteessa niin kuin lain kirjaimen mukaan niin kuin menee näiden niin kuin asioiden mukaan, mutta ne on niin kuin mahdollisimman twistattuja niistä, joka on hienosti tehty, se on niin kuin hieno ajatus. Joo, ja siis muutenkin tämä Ultima-sarjan niin kuin henki tulee siinä, vaikka toki siis 5 on ehkä perinteisempi fantasia jo niin kuin siinä 4, eli tosiaan pitää niin kuin, pelastaa maailma ja kaataa tyranni, niin siinähän kuitenkaan ei ole mahdollista, vaikka sitäkin voi yrittää, mutta sitä ei pysty ratkaisemaan väkivalloin sitä tilannetta. Eli siinä ei voi niin kuin mennä sen
Blackthornin eteen ja tappaa sitä. Niin, ei se on mahdotonta. Vaan niin kuin tämä oikean kuninkaan paluu on ainoa ratkaisu tähän. Kyllä. Toki siinä voi olla myös Garritin oma hyväisyyttä mukana. Joo, toki. Mutta niin Mutta se tekee silti. sitä pelistä myös mielenkiintoisemman. Se on... Kyllä, että siinä, koska se ei ole, olisi sen niin kuin järjestelmän mukaista, ei olisi se, että se niin kuin ratkaisisi vaan tappamalla tämä Kyllä. tyyppi pois. Ja sitten kutosessahan se, se juonihan on se, että Britanniaan hyökkää se semmoinen erilainen kansa kuin gargoylet, jotka näyttää semmoisilta demoneilta ja näin päin pois. Ja sitten sillä asialla täytyy yrittää tehdä jotain ja ehkä sitä kutosta pitää pelata. Siinä on ehkä eniten spoilereita, mitä voi kertoa vahingossa. Mutta sekin liittyy sitten vähän aika paljonkin niihin hyveisiin, mutta pikkasen eri tavalla. Niistä ei valitettavasti voi ilman spoilaamatta kertoa hirveästi mitään, miten se niihin liittyy. Ja sitten Seiskassa alkaa periaatteessa semmoinen niinku uusi story-arkki, jossa sitten on tämmöinen mystinen jokseenkin olevinaan kaikki voipa olento kuin The Guardian, joka niin tulee sen avatarin itsensä tyyliin päähän ja rupeaa sapustamaan sille kaikenlaista aika epämääräistä höpinää, että hän vallottaa Britanniaa ja nyt tulee kunnolla turpaa, mutta ei käy ilmi mitään ja kuka se on. Ja sitten kun Avatar tulee Britanniaan takaisin, niin sielläpä onkin tapahtunut kummia. Siellä on ihan niin kuin kirjaimellisesti, mitä pohdittiin ennen kuin ruvettiin tätä nauhoittamaan, niin aika suoraan näkyy, että se on niin kuin skientologit on vallottanut Britannia. Tai ei vallottanut, mutta siis siellä on tämmöinen uusi uskonto, että niin että nämä 8 hyvettä on niin plääh jotain vanhaa niin höpö homehtunutta teologiaa ja nyt meillä on tämmöinen uusi setti, joka sitä ei yritetä peitellä mun mielestä siinä ihan kauheasti, että se olisi käytännössä niin skientologia. Sehän on siis toki virallisesti, tai siinä pelissä se on fellowship. Kyllä joo. Ei sanota skientologiaksi tietenkään, mutta niillä on muun muassa tämmöinen, jos siihen järjestöön liittyy, niin mikä on periaatteessa ilmeisesti juonen kannalta pakko tehdäkin jossain vaiheessa. Joo, siinä, muistaakseni kyllä. Siinä on tämmöinen testi, missä mitataan tätä niin kuin henkistä kehitystä, ja se on ilmeisesti melko suoraan tämmöinen skientologian käyttöä vastaava testi. Jep, ja se on hauska, kun näissä peleissä, että se on yksi klassinen juttu myöskin. Näissä tulee aina tätä kaikkea tilpehööriä mukana. Kuuluisimmat on nämä kartat, joita melkein on tällä seinällä. Tuossa on Ultima 5, 4 ja 6. Tästä näkee muuten hyvin, että samaa paikkahan siellä on. Se on niin hyvin representoituna tuossa. Koko ajan muuttuu vähän pikkasen monimutkaisemmaksi ihan vaan sen takia, että kun teknologia kehittyy, niin maailmakin yhtäkkiä muuttuu tarkemmaksi, resoluution nousu. Mutta näissä on mukana tullut aina myös ihan hirveästi kaikkea muutakin tilpehööriä, kaikkea tämmöisiä peliin, aina kyseiseen peliin liittyviä tämmöisiä hauskoja keräilyesineitä, mitä ikinä ovatkaan. Ja sitten niin kuin paljon tekstiä, missä niin kuin selitetään itse asiassa niin kuin sen pelimaailman sisältä. Niin kuin nämä on, niin kuin, ei edes niin kuin roolipelikirjoja, vaan nämä on kirjoitettu aina silleen, että niin kuin se olisi joku kirjoittanut niin kuin sieltä pelimaailmasta sen. Näitä on hauska lukea. Ja Seiskan mukana esimerkiksi tulee se Book of the Fellowship, mitä siinä pelissäkin tietysti on niin kuin joka paikassa. Ja sehän vaikuttaa semmoiselta, kun sä avaat sen paketin ja jos sä luet sen ekana, niin kun koko peliä edes aloitat pelaamaan, niin sieltä saattaa hyvinkin tulla semmoinen fiilis, että hei vitsi, tämähän on hyvä juttu. Se on erittäin hyvin tehty siinäkin se, että se on onnistuttu niin kuin naamioimaan kaikenlaiseksi asioiksi. Se ei sekään sitä spoilaa, no tämä ei pysy tässä enää, pysyy siellä. Ei sekään mitään spoilaamista, koska hyvin nopeasti käy ilmi heti siinä alussa jo, että ei ne taida ihan hyvillä asioilla olla ne fellowshipin tyypit, mutta se on yritetty tehdä mahdollisimman niin uskottavaksi. Joo, toki kun esikuvana on skientologit. No ehkä me nyt emme ota todellisen maailman uskontoihin kantaa tässä, mutta niin kuin... Valitettavasti sitten kaseista, Ultima kaseista ja yseistä, niistä nyt ehkä mitään vähemmän puhutaan, niissä on parempi, mutta niissä tämä koko virtuaalihomma käytännössä vaan häviää kokonaan. Ysissä se on, kaseissa sitä ei ollenkaan, koska kase tapahtuu ihan toisessa maailmassakin ja jossa ei ole mitään tämmöistä, eikä siinä oteta siihen mitään kantaa muutenkaan. Ja ysissä se on olemassa vaan semmosena niin kuin välineenä, että se juoni saadaan jotenkin pisteestä A pisteeseen B, mutta ei sillä niin kuin mun muistaakseni hirveästi niin kuin silleen
tämmöisellä niin meta-ajatustasolla ole siinä ysissä hirveästi mitään merkitystä. Ja sehän on tuo hyvä järjestelmä siitä kiinnostavaa, että tietyllä tavalla, tai ei mitenkään tietyllä tavalla, vaan ihan suoraan niin kuin se pelin niin sanottu sääntöjärjestelmähän perustuu siihen ihan suoraan, että niin kuin ne perusperiaatteet, ne 3, ne on niin kuin, ne, jokaisella on vastina niin kuin hahmon 3 ominaisuudessa. On kyllä, joo. Tämä rohkeus on niin kuin voimakkuus ja totuus on älykkyys ja vähän ehkä pikkutuhmasti ketteryys on sitten rakkaus. Kyllä. Niin kuin, ja sitten ne 8 eri hahmoluokkaa, eli tämmöistä ammattikuntaa, mitä siinä on, jokainen edustaa yhtä hyvettä. Ja, kyllä. Näin ei... ja se on siis pikkuhiljaa sitten niiden pelisarjan edetessä niin mennyt se systeemi mennyt koko ajan itse asiassa yksinkertaisemmaksi. Siitä voisi itse asiassa vähän jopa puhua, koska sehän alkoi siis vielä 4. Tai siis Ultima 3 sanotaanko, Ultima 3 asti se pelisysteemi on tosi semmoinen geneerinen tietokoneen roolipelisysteemi, niitä stattejakin on joku 5 tai 6, se on aika semmoinen DD-pohjainen. Ja ne kaikki loitsu ja muut systeemitkin toimii, ja ne hahmoluokat on klerikki ja thief ja fighter ja mitä liian. Mutta sitten 4 tuli tosiaan tämä sun äsken kuvailema homma, se muuttui se systeemi täysin. Ja siinähän tosiaan tämä viimeisen kerran tämä pelaajan hahmokin valitsee itselleen hahmoloukan, koska se... Mutta sekin tehdään sillä jännällä tavalla siinä. Niin tosiaan, kerropa siitä. Tarotkortteja. Joo siis 4 alkaa tämmönen homma, joka on siis 4, 5 ja 6. Niissä kaikissa on periaatteessa pohjalla samaa systeemiä aika pitkälti niin kuin toi mekaaninen systeemi. Ja niissä hahmon luontihan tapahtuu vaan silleen, että tää sun pelihahmo menee törmää tämmöiseen ennustajaan. Ja sitten tämä ennustaja rupeaa lukemaan sille semmoisia tietynlaisia tarotkortteja, mitkä liittyy suoraan näihin hyveisiin. Niin siinä asetetaan aina 2 hyvettä vastakkain. Kyllä, siinä asetetaan niin kysymys, että siinä on probleema ja sitten sulla on 2 vaihtoehtoa, että mitä sä voit tehdä sille pulmalle. Niin kuin tyyliin Rosvo on vienyt rahat linnan herralta ja niin kun sitten sä saat ne rahat haettua takaisin, mutta haluatko antaa niitä köyhille, koska tiedät, että linnan herrasi on saita ja ilkeä vai tuotko ne linnan herralle, molemmat edustaa eri hyveitä. Ja sen perusteella, mitä sä näihin kysymyksiin vastailet, niin 4 tulee sun hahmoluokka ja noi niin kun, ominaisuudet muutenkin. Mutta se yksinkertaistuu koko ajan sitten, että niin 4 on vielä, 4 ja 5 on niin hirveillä ja kaikkea esimerkiksi aseita ja panssareita ja muuta. Kaikenlaisia tavaroita, jotka liittyy kombattiin. 5 häviää hahmoluokat kokonaan käytännössä. No, siinä on vaan 3, tai 4, jos lasketaan se avatar. Niin kyllä, mutta siis se on jo niin kuin huomattavasti yksinkertaisempi sen suhteen. Siinä käytännössä kaikki voi heitellä loitsuja, joilla on vähän enemmän manaa, joilla vähän vähemmän manaa. Siinä on Fighter ja Bard ja Wizard. Fighterit, niillä ei ole yhtään taikapistettä, ne ei pysty niin niillä ei ole yhtään taikapistettä, joo totta. Bardilla on puolet, niin sellainen puolikas määrä, lasketaanko se nyt sitä älykkyydestä sitten, joo, että ne pystyy taikoon jotain, mutta aika vähän, ja sitten velho ja avatari pystyy sitten roiskimaan. Mutta sitten 6 ei ole enää mitään klasseja, siinä pystyy taikamaan pelkästään avatareja, vaikka ostaisit sen loitsukirjan niille muille tyypeille, niin ei pysty koskaan taikamaan. Ja 6 se tappelu menee jo vähän semmoisesti, että siinä ensinnäkin pitää tapella hirveän vähän siinä koko sen pelin aikana niin sen juonen puolesta, joka on siis omalla tavalla hyväkin asia. Mutta 6 eteenpäin se alkaa muuttua silleen mekaanisesti enemmän seikkailupeliksi koko homma, kun oikeastaan pysyä tietokoneen roolipelejä. Että 6 on vielä nämä statit ja muut, mutta niiden merkitys sen pelin pelaamiselle on jo aika vähäinen. Ja 7 sillä koko hommalla ei ole niin juuri enää yhtään mitään merkitystä. 7 tappelu on jo ihan kauhea. Se on semmoinen reaaliaikainen. Nämä on vuoropohjaisia nämä kaikki aikaisemmin. Mutta 7 tappelu on reaaliaikainen koko ajan, jonka voiko sitä edes pausittaa? Ei itse asiassa. Ei voi. Ja, siis ja niitä ei voi ohjata edes niitä muita tyyppejä kuin avataria. Ne söheltää siellä menemään ihan mitä sattuu ja yleensä listivät toisiaan myöskin. Tai hyökkää jonkun semmoisen kimppuun, joka ei ollut ihan... Mä voin kertoa esimerkkitapauksen. Tämä taas kerran tapahtui kaverille, niin ei minulle.
Mun ikähtuu siitä, että siinä vaiheessa kun Ultima 7 tuli, niin mulla ei ollut riittävän tehokasta PC. Siinä ei ole muuten kellään, se oli niinku... Joo, mutta mulla se tökki niin pahasti, että mä en jaksanut sitä. Mä sitä pystyin jotenkin pelaamaan, mutta se oli niin tervajuontia, että vaikka siinä niin oli kiinnostavaa juonia tällä, niin tämä hitaus plus se, että se taistelu oli niin järkyttävää touhua, niin veivät vähän niin kuin peli-innon, en mä sitä kovin pitkälle ikinä päässyt, mutta siis kuitenkin kaverista jaksoi jauhaa pitempään ja sillä kävi näin, että se oli jossain mettässä, sieltä tuli jotain perusvihollisia vastaan. Siinähän se toimi sillä tavalla, että piti katsoa niin kuin taistelumoodi päälle. Niin, taistelu päälle tai taistelu pois. Kyllä. Silloin pystyi avatarilla lyömään niin kuin miakalla tai mikä sillä astalo sillä olikaan, ja sitten nämä muut hahmot, mitä siinä kuitenkin aika liudan sai kerättyä ryhmäksi, niin ne sitten tekoälyn ohjaaminen lähti periaatteessa hyökkäämään uhkaavaa vihollista kohti, mutta käytännössä ne saattoi tehdä ihan mitä tahansa. Tässä tapauksessa siellä metsässä oli tämmöisiä niin kuin vispejä, eli tämmöisiä virvatulia, jotka on siis Ultima-peleissä vähän vaihtelee, mutta kutoissa ja heskissä on älykkäitä ja rauhanomaisia, niiden kanssa voi jutella, mutta kyllä ne suuttuu, jos niitä lyö. Kyllä. Niitä ei myöskään pysty näissä peleissä tappamaan, mutta ne silti, ei ne siitä välitä. Jos niitä menee huitomaan, niin ne rupeaa jytyttämään. No se on semmoinen vähän niin kuin seudunkeskiaikainen ydinsota, mikä siinä sitten alkaa. Ja Kyllä. kaveri onnistui jotenkin sitten juoksemaan niitä karkuun, sen seurue hajosi sitten, suurin osa kai kuolikin. Se juoksi karkuun tähän Britishin linnalle asti. Vispit tulee perässä ja jytyttää, tuhoaa kaiken ympäriltään ja lopulta sitten hän juoksi Britishin luo ja toivoi, että Lord British häntä auttaisi, mutta se, kun nämä vispit tuhosivat tämän linnan sisustuksen, niin Lord British ei edes sanonut mitään, se vaan löi hänet hengiltä saman tien. Ei siis valittaa tästä vispeistä, vaan nimenomaan suuttui avatarilla. Niin, kyllä. Näin, tosin sitten herätti hänet ja hänen kaverinsa niin, henkiin, kai, mutta... Niin kuin käy, mutta näin. Siinä välissä ehkä oli näiden virvatulien kanssa joku rauha tehty, kun niitä ei enää näkynyt. Niinpä. Niin se unohti muuten niistä virtuaista hyväistä sanoa vielä, että senkin opin ihan tässä eilen, olisiko ollut, että tuli tässä yhtäkkiä meidän Garriotin lempeä elokuva on kuulemma hänen omien sanojensa mukaan toi Wizard of Oz, mikä se nyt on suomeksi siis. Se on Ihmemaa Oz. Niin Liisa... Ihmemaa Oz. Ihmemaa Oz, niin. Joo, Liisa Ihmemaa Oz. Niin Ihmemaa Oz, mutta joo, Wizard of Oz. Ja hän on joskus sanonut, että nämä prinsipit, nämä 3 pääjuttua tulee myöskin siitä leffasta. Eli siis Variksenpeläti ja Leijona. Joo, Variksenpeläti on totuus, se raataukko on rakkaus ja leijona on rohkeus toki. Mutta siis, siinä on logiikkansa siinä, koska siis se on ja miksei. Ja siis itse asiassa Ultimassa pelissä taas vaihteeksi, kun siinä on niin paljon näitä niin tosimaailman viittauksia, niin myöskin Ultima 6 ainakin on siis tämä Wizard of Oz-kirja siellä pelimaailmassa olemassa, ja siinä on jopa semmoinen questi, että sä voit viedä sen, etsiä sen kirjastosta ja viedä sen Lord Britishille, ja hän ilahtuu kovasti, koska se on hänen lempikirjansa. Sieltä löytyy aina näitä, mutta siinä maailman sisään on rakennettu se, että sieltä voi löytyä tosi maailman juttuja, koska siellä on paljon, nämä sankarit on näitä niin kuin meidän maailman ihmisiä, niin se on nerokas idea. Joka valitettavasti tosiaan loppua kohden sitten vähän väsähti. 8 ja 9 on legendaarisia siitä. No 7 on jo legendaarinen siitä, että kun Origin, tämä firma, joka niitä pelejä teki, Garriottien alun perin perustamaa Richardin ja veljensä Robertin, joka hoiti sitten bisneshommia siinä, niin sitten erinäisistä syistä Originin tarina on taas monenkin kirjan mittainen, mutta Electronic Arts sitten päätyi omistamaan Lafka jossain vaiheessa ja siitä alkoikin alamäki monellakin tapaa ja Electronic Artsilla ihan suoraan piruillaan. Esimerkiksi Ultima 7 siinä ihan pääjuonessa hyvinkin vahvasti. Ja siinä ei ollut niinku, ei mennyt kahvia kasia, se sitten kärsikin tästä niin paljon, kun ne julkaistiin täysin keskeneräisenä ja siis sen takia, että EA halusi ne vaan ulos. Että niillä oli vaan business oli sitä, että se on näin. Nyt pitää nostaa esille se anekdootti, minkä sä mainitsit tästä kiroilusta. Ai niin, Ultima 5. Ja ilmeisesti 6 myös. Joo, hyvin mahdollista. Tätä on ainakin 5. Siis silloin EA ei vielä omistanut Originia, mutta niillä oli jotain muuta kränää, jotain oikeusjuttuja liittyen johonkin Ultima klooneihin. Toki kun kirjoitat keskustelet tyyppien kanssa Ultima-peleissä, niin eihän siellä avatari saa kiroilla, sitähän tulee sanomista, niin kuin tuleekin.
Mutta nyt se kirosanojen listassa, Ultima Vitosessa siellä pelin koodissa, niin tietysti kaikki kirosanat, mitä kaikki voi arvella englanniksi, mutta siellä on myöskin Electronic Arts, että jos sen kirjoittaa siihen, niin sieltä tulee niin kuin, että hei, ei nyt tommosia juttuja. Ja tää on kuitenkin ollut, ennen kuin ne on sen omistanut sen lafkan, niin se on kyllä mielenkiintoinen historia siinäkin. Näitä juttujakin on kuullut myöskin Richard Garriottista itsestään löytyy ihan hirveän paljon haastatteluja ihan YouTubestakin. Sitä on haastateltu aika monestakin eri toimesta. Yksi parhaista on semmonen Retro Tea Break -niminen show, joka on isompaa tämmöistä niin retro-kollektive-asiaa, joka oli ennen Retro Cave joku juttu. Mulla on nyt hieno mukiikin tässä. Loistava kanava englanniksi. Linkataan sekin tänne. Kiitos Niili ja muut kaverit. Siellä on yksi ihan tosi pitkä haastis, joka on tosi hyvä, niitä on muitakin. Mutta muita näitä tekijöitä, se rupesi myöhemmin olemaan sitten, kun Garriott tietysti 4 asti melkein teki sitä aika lailla itsekseen. Sitten skaala rupesi menemään niin isoksi, että niin kun se piti hommata muita tyyppejä sinne tekemään. Ja yksi merkittävä hahmo myöhemmin on sitten tämmöinen kuin Warren Spector, joka oli sitten 6. ja 7. niin semmoisena pääjehuna hyvinkin pitkälti. Ja siellä oli sitten muitakin hahmoja, niistäkin löytyy kaikennäköisiä haasteksia ja muita. Mutta ilokseni aikoinaan silloin, kun oli vielä Twitter oli semmoinen, että siellä kehtäisi ollakin eikä kaikenlaisten idioottien omistuksessa, niin siellä nimenomaan Garriott ja muutamat näistä jopa näistä niin sanotusta kompanioneista, kuten muun muassa David Watson, eli tämä Iolo, ja sitten tämä Dr. Cat, eli David Shapiro, niin olivat erittäin aktiivisia keskustelemaan. Mä oon siellä aikoinaan vuosia sitten heidän kanssaan jaahannut läpyskää ihan niin yllättävänkin paljon, yllättävän semmoisella henkilökohtaisellakin tasolla, että niiltä pystyi kyselemään kaikenlaista ja ne vastaili ihan mielellään ja olivat erittäin ystävällisiä. En tiedä, tietääkseni eivät kukaan enää ole siellä kauhean aktiivisia ihan ymmärrettävistä syistä, ei siinä mitään. Mutta siihen liittyy esimerkiksi se, että joillekin on varmaan tiedossa sekin, että tai Ultima-faneille, että aikoinaan ihan 9 asti itse asiassa, joka oli viimeinen mainline Ultima, niin niissä oli semmoinen juttu, että jos sä oot palannut sen läpi ja pystyt sen jotenkin todistamaan, varmaan valokuvalla tai jollain tämmöisellä, niin jos sä lähetät nämä todisteet originille sinne firmaan, niin saat semmoisen ihan plakaatin, jossa on niinku semmoinen story-juttu. Ja mulla on semmoinen kopio tästä Ultima 4 plakaatista, jonka mulla on lähettänyt Lord British itse, koska hän teki vielä erinäisiä vuosia sitten sitä, että jos hänelle oikeasti lähetti jotain todistetta, niin hän lähetti, siinä kesti hirveän pitkään ja se oli aika monimutkainen prosessi Jenkeistä, mutta tämä ei ole tietenkään se originaali, koska ei niitä originaalipahvijuttuja ole enää missään olemassa. Tämä on kopio siitä, mutta tässä on ihan hänen allekirjoitukseen. Tämä on hieno muisto tästä kaikista Ultima-vuosista. Olen erittäin iloinen, että tuli tämä hommattua. En tiedä, tekisikö vieläkin. Sillä on Richardin osakkeet ei valitettavasti nykyään enää ollut ihan kauhean korkealla, koska se on ollut aika epämääräisissä NFT sun muissa bisneksissä tässä vuosien varrella mukana. Mutta hänen huippupäivänsä olivat aikaa sitten ja niitä ei kannata unohtaa. Joo ei, ja siis kun mä rupesin tässä miettimään, että kyllähän, vaikka toki tosiaan Ultima-sarjahan loppui jo lähemmäs 30 vuotta, sitten ei nyt ihan, mutta 20. No joo, koska 2000-luvun alkupuolella se tuli se viimeinen. Niin toki Ultima Online, että kaiket jo edelleen olemassa jossain. Jollain tasolla, joo. Niin kun, jos sitä nyt ei laskea tähän, niin mutta kyllähän se oli, paitsi että se oli uraa uurtava sarja monellakin tapaa, toki niin kuin vähän aina omaan aikaansa nähden, niin tämä virtuaalimaailman luominen, mikä alkoi Vitoessa ja kaikille sitten 7 kehittyi siihen huippuunsa, niin sehän oli vähän semmoinen juttu, että
vielä niin kuin sanotaanko 2000-luvun alussakin, niin eihän sellaista missään peleissä ollut. Ei ollutkaan. Eikä tiedä, onko siis Elder Scrollsissa, Oblivionissa ja Skyrimissa taitaa olla vastaava systeemi. Mutta Ainakin jonkinnäköinen, mutta siis esimerkiksi niin tarkka, kun se on Ultima Vitosessa ja jossain määrin Seiskassakin, niin se on ihan älytöntä. Siis se, joo, koska mä jostain katsoin jotakin YouTube. Seiskan palaaminen tuntuu vieläkin todella semmoiselta, kun siinä voi myös tehdä ihan mitä vaan. Siis se on liittyen hassulla tavalla siihen NetHackiin jo edellisessä jaksossa, mutta Seiskassa voit vaikka, se on niinku ihan puhas sandboxi. Sä voit olla sitä juonta ja muuta niinku kiinnittämättä mitään huomiota ja ruveta vaikka farmariksi siis käytännössä. Siellä voi kasvattaa viljaa ja tehdä leipää ja niinku näin päin pois. Siis, Joo, ja siis tässä on semmoinenkin juttu, että siis monissa myöhemmissä peleissä, jossain oli itse asiassa joku oli tutkinut tätä Witcher 3, siis hieno peli, jota en halua mitenkään dissata, mutta siinä niin kävi ilmi se, että vaikka siinäkin on näennäisesti on näitä kaupunkeja, missä on paljon asukkaita ja, niin kuin, ja se niin kuin nopeasti katsoen näyttää uskottavalta, niin se on kuitenkin kulissi, koska ilmeisesti, jos niitä ihmisiä lähtee seuraamaan ja katsoo, mitä ne niin kuin pitkin päivää ja yötä tekee, niin ei niistä kukaan asu missään eikä ole menossa mihinkään, vaan ne toistaa tiettyjä rutiineja, niin että jos sitä peliä pelaa, niin sitä on semmoista peliä on tarkoitus pelata, että vaan niin juoksee tekemässä questejä ja seuraamassa juonta, niin se näyttää ympärillä siltä, että tässä on oikein elävä kaupunki, mutta jos sitä niin kuin tavallaan liikaa rupeaa tökkimään kulisseja, niin huomaa, että ei se olekaan. Niinpä. Mutta Ultima Vitosessa ja 7 ihan oikeasti voi joka ikistä ihmistä seurata sen perässä koko päivä ja katsoa sen päivän rutiinit. Niin realistinen se ei ole, että tämä henkilö, jossain vaiheessa tämä hahmo kääntyisi katsomaan, että hei, miksi sä seuraat mua? Tai huutas vartijoita, stalkeri, apua, mutta niin kuin kuitenkin. Tähän alkaa varmaan venähtää vähän, mutta mainitaan vielä lopussa klassisesti näistä, että jos haluaa pelata noita vanhempia Ultimoita, voi toki ne saa GOGsta kaikki. Ja 4 saa ilmaiseksi. 4 saa ilmaiseksi. Ja niissä on 4 ja 5 on, itse asiassa 3 on, sen opin myöskin tänään, niissä on semmoisia optioita, että 4 on ainakin paremmilla grafiikoilla oleva versio, koska ne alkuperäiset 4 grafiikat, ne alkaa olla nykypäivänä jo aika karuja. 3 on paremmilla grafiikoilla oleva versio, olisiko jopa 2. Siis ne pitää ne grafiikkamodit etsiä itse, mutta ne löytyy hyvinkin easisti. U2, U3, U4, U5 upgrade, niin meillä löytyy vaan niin googlaamalla. Ja sitten on semmoisiakin kuriositeetteja on olemassa, kun Ultima Vitosesta on olemassa semmoinen Ultima 5 Lazarus-niminen peli, joka tuli tuossa myöskin vuosituhannen alkupuolella, joka on siis Dungeon Siege pelimoottorilla tehty versio Ultima Vitosesta, johon on lisätty hirveästi kaikenlaisia juttuja. Toki koska se pelimoottori on mitä se on, niin se on täysin erilainen peli tässä tapauksessa, mutta on siinä dialogit ja sinne on tungettu kaikenlaista niin modernia tyyliin hirveästi lisää sinne maailmaan. Mä en ole sitä pelannut hirveän pitkälle, mä vihaan sitä Dungeon Siegin Dungeon Siegen enginää, niin mä en ole sitä jaksanut kyllä kauheasti pelata, mutta jos haluaa vähän niin kuin modernimman vitosen, niin se on yksi optio. Ja 6:stahan on ihan vastaava. 6:sta on vastaava myös. Mä en koskaan muista, että tuliko se 6 koskaan valmiiksi, mutta on se kai tullut. On se nykyään valmis, mutta sitä mä en ole 5:sta ihan kokeillut. Ja sitten 7, jos haluaa pelata, niin ehdottomasti suosittelen, että hommaa siihen semmoisen Exult-nimisen härpäkkeen. Siihen laitetaan linkki, koska se on melkein, sanotaanko, pakollinen. Se 7 systeemi on vielä karmeampi kuin noiden kaikkien yhteensä nykyään, ja se Exult korjaa siitä, se tekee sen pelin pelaamisen paljon helpommaksi, ja se korjaa siitä niin monta juttua, että sitä en suosittele ilman sitä niin kuin missään vaiheessa pelaamaan. Ja 8 ja 9 en suosittele pelaamaan niin kuin ylipäätään. Mutta ja eikä 2 ilmeisesti. no ei ehkä, mutta jos haluaa niin kuin historiallisista syistä kokeilla, niin... Niin no okei, 2 se on historiallisesti jollain tavalla kiinnostava, mutta 8 ja 9 ei ole edes joo, sitä. 2 on outo, se tapahtuu esimerkiksi niin kuin maapallolla pääsääntöisesti, ja siinä on kaikkea aikamatkailua ja... Avaruusmatkailua. Joo, ja 1:ssäkin on avaruusmatkailua, niin se ihan ekoissa on niin kuin kaikkea tämmöistä aika outoa, siinä on tungettu kaikki mahdolliset viitteet sekaisin ja sitten tehty semmoinen paketti, joka on omalla tavallaan tietysti viihdyttävää, mutta jos 4 saattaa olla hankalasti lähestyttävää vuonna 2026, niin ne pari ekaa ne vasta onkin, voin luvata.
Vitonen on musta edelleen semmonen, mikä niin kun, jos nimenomaan tuosta Ultima-tyyppistä peliä haluaa pelata, niin... Kyllä mä sanoisin, että vetonen on se, mistä kannattaa ehkä aloittaa jopa kuitenkin jollain lailla. 6 ja 7 varmaan nekin saattaa nykyään tosiaan näillä sun mainitsemilla korjauksilla 7, niin Niinpä. se on, 7 varsinkin on, siinä nyt se juoni on kuitenkin hyvä, vaikka siinä sitten on muita on. Joo, 7 on saanut vähän vuosien varrella kunnianpalautusta osakseen, Joo. koska silloin kun se tuli, se oli niin buginen hirviö, ja se vaati ihan järjettömän koneen, että sitä pystyi edes teoriassa pelaamaan, että se sai silloin aika paljon lokaa, mutta se juoni ja se maailma on sen verran hyvät, että se ihan ansaitusti kuuluu mun mielestä niiden klassikoiden joukkoon, siis muista puutteistaan huolimatta niin kuin lähinnä sitä systeemistä. Ja sitten sanoisin, että Ultima Underworld, ensimmäinen Toki. näistä kahdesta on, se on semmoinen... Se on vähän oma eläimensä ja omalla tavallaan kuuluu noihin niin kuin Dungeon Crawler-pelien joukkoon toki jollain lailla, mutta Ja se on vähän sellainen todella karun näköinen nykypäivänä, niin. sellainen Wolfenstein 3D. ja ei liity suoraan tähän niin perusultimoiden jatkumoon aivan suoranaisesti, mutta siis voi ehdottomasti suositella erittäin loistava peli, ja kyllä se kakkonenkin nyt vielä menee. Sitten on pari semmoista hassua spin-offia, kun nämä spin-offit, eli Worlds of Ultimate jatkotoimii, sille tuli siinä 90-luvun alkupuolella, jotka toimii Ultima 6 moottorilla, ja toinen on Worlds of Ultima Martian Dreams, jossa lennetään Mars, se on semmoinen steampunk-marssi-homma, tai viktoriaaninen semmoinen, niin kuin viktoriaanisella raketilla lennetään Marsiin. Ja toinen on, oliko se mikä Savage Empire, Joo, joka on semmoinen kadonnut laakso, dinosauruksia ja alkuasukkaita ja tämmöisiä. Ja ne niin kuin on vähän niin kuin silleen ultimoita, että ne ei liity tähän Britanniaan ja muuhun mitenkään, mutta niissä on samoja hahmoja vähän eri nimillä. Ne ei ole niin kuin suoraan Iolot ja Dupret ja nämä, mutta ne on selkeästi niin kuin samat henkilöt ja näin päin pois. Nekin on ihan hauskoja kuriositeetteja, ei nyt ehkä ihan maailman merkittävimpiä mestariteoksia, mutta hiilepeitä sinänsä. Ja ehkä lopetetaan siihen, että Richard Garriottista ilman häntä Ultimata ei olisi, ja hänestä on niin paljon triviaa olemassa, että siitä voisi tehdä varmaan 5 jaksoa pelkästään siitäkin, mutta lopetetaan semmoiseen hauskaan triviaan, että hän myös on kuulunut vuosia tämmöiseen rikkaiden ihmisten tämmöisen niin kuin explorers, siis tutkimusmatkailijoiden seuraan, kaikenlaisiin seuroihin sekin kuuluu. Ja hän on ainoa ihminen koskaan tiettävästi, joka on käynyt sekä Pohjois-Navalla, Etelä-Navalla, Marianien haudassa että ulkoavaruudessa. Hänen isänsä oli siis astronautti ja hän on itsekin siis siviiliastronauttina ollut. Hän on käynyt ISS:llä muutamaan otteeseen. Siihen liittyy kaikkea muutakin triviaa, mutta säätät ehkä jätetään se johonkin toiseen jaksoon. Ja se trivia liittyy Star Trekkiin. Jos tiedätte mikä se on, niin kirjoittakaa se tuohon alas kommenttiin. En paljasta sitä nyt. Ja muutenkin kommentoikaa ja Painakaa, subscribe. kyllä, painakaa tykkäysnappia ja subscribe-nappia ja Ultimasta veikkaan, että jatketaan kyllä vielä joskus myöhemminkin, mutta tämä oli tältä erää tässä. Kiitos ja näkemiin. Hei hei.